Ovatko Suomen koronarajoitukset tarpeeksi tiukkoja, jotta virusmuunnoksen leviäminen estetään? Miten velkavuoremme kanssa käy, mikä on sen kohtalo ja miten työllisyys saadaan nousukiitoon? Nämä ovat aiheitamme tänään A-Talkin puheenjohtajatentissä. Tervetuloa mukaan. Valmiuslaki voidaan ottaa käyttöön. No niin, ja tervetuloa kaikki puheenjohtajat tänne isoon saliin. Ja todetaan heti aluksi, että tämä ei siis ole kuntavaalitentti, mutta tänään puhutaan isosti taloudesta ja työllisyydestä ja myös siis yleisön lähettämien erinomaisten kysymysten muodossa. Ja kuten huomaatte täällä studiossa ja varmasti siellä myös kotikatsomoissa, niin turvaväleistä on pidetty huolta. Ne on ihan mitattu, että ovat asianmukaiset. Ja juontajia onkin nyt tällä kertaa sitten vain yksi, nimittäin kollegani Sakari Sirkkanen, jonka piti olla täällä paikan päällä, niin valitettavasti on nyt sitten korona-altistumisen vuoksi estynyt. Mutta koronasta aloitammekin tämän tentin ja eritoten Suomea uhkaavasta virusmuunnoksesta. Eilenhän Suomessa kiristettiin huomattavasti meidän maahantulon rajoituksia ja kuitenkin samalla pääkaupunkiseudulla tehtiin päätös, että lasten ja nuorten harrastuksia sallitaan nyt taas rajatusti. Ja kysytäänkin ensimmäisenä pääministeri Sanna Marinilta sitä, että sinä totesit tähän eilen, että nykyisessä tautitilanteessa rajoituksia ei pitäisi höllentää. Eli kuinka vakavan virheen mielestäsi pääkaupunkiseutu teki nyt siinä, että se aikoo näitä rajoituksia höllentää lasten ja nuorten harrastusten suhteen? Hallituksen kanta tähän tilanteeseen, kun meillä on iso riski tämän virusmuunnoksen osalta, on se, että nyt ei ole syytä höllätä rajoitustoimenpiteitä, vaan suhtautua tähän tilanteeseen suurella vakavuudella ja suurella varovaisuudella. Myös Terveyden ja hyvinvoinnin laitos ja Helsingin sairaanhoitopiiri olivat sitä mieltä, että näitä höllennyksiä ei olisi tullut tehdä, ja meidän tartuntatautilakimme tietenkin lähtee siitä, että viranomaisten on toimittava sen mukaisesti, että pyritään estämään tämän kaltaista tartuntatautia leviämästä. Mutta ymmärrän tietenkin myös sen huolen, joka on lasten ja nuorten hyvinvoinnista. Kyllä me kaikki siitä kannamme huolta ja ymmärrän nämä lähtökohdat, mutta juuri tässä tilanteessa noudattaisin kyllä äärimmäistä varovaisuutta purkaa rajoituksia. No jos tilanne äityy siihen, että hybridistrategian mukaisesti pitää siirtyä tälle kakkostasolle, jossa hallitus ottaa ohjat käsiinsä alueilta, niin kiristättekö uudestaan silloin lasten ja nuorten näitä harrastusmahdollisuuksia? No tietenkin me kaikki toivomme, että tilanne menisi ennemmin parempaan kuin pahempaan suuntaan. Ja meidän tautitilanteestamme riippuen sitten tehdään rajoitustoimenpiteitä. Meillä on ikään kuin tämmöinen kaksijakoinen tilanne. Me kuljemme toisaalta valoa kohti, kesää kohti, rokotukset ovat alkaneet ja samaan aikaan tämä virusmuunnos ympäri Eurooppaa herättää kyllä aitoja huolia sen vuoksi, että se on tartuttavampi ja nyt on tullut myös uusimpia tutkimustuloksia, että on mahdollista, että se on jopa hieman vaarallisempi. Joten kyllä suhtautuisin nyt varovaisesti, mutta emme me tietenkään halua kiristää rajoitustoimenpiteitä. Me teemme sen, jos se on välttämätöntä. Niin, hallituskollega tuossa vieressä, Annika Saarikko, sinä suhtaudut ymmärtäväisesti tähän päätökseen eilen. Kumpaa linjaa hallitus nyt sitten oikein vetää itse asiassa? Pitääkö olla tiukat linjat lasten ja nuorten harrastuksille vai löysemmät? Edessä on pitkä kevät. Siltä tuntuu tänään varmasti meistä kaikista, mutta tästä selvitään. Vain sellainen rajoitus, jonka suomalaiset kokevat oikeudenmukaiseksi, oikea-aikaiseksi ja välttämättömäksi merkitsee. Tämän koronan torjunnan kannalta kaikkein tärkeimmät ihmiset istuvat toki täällä tänään, mutta ennen kaikkea kotikatsomoissa. Ja vain sellainen rajoitus, jota halutaan noudattaa, on merkittävä. Uskon, että pääkaupunkiseutu teki kokonaisharkintaa. Lasten ja nuorten jaksamisesta huoli on yhteinen. Ja nyt oleellisinta on se, että se vastuu, joka liittyy nyt aikuisiin ja siihen, että se harrastustoiminta toteutuu vastuullisella tavalla, on ensisijaista.
Ja vähintään yhtä tärkeää on se, että tilannetta arvioidaan uudelleen joka ikinen päivä. Hallituksen lähtökohta on suojella lapsia ja nuoria. Meidän päätöksemme ydin on se, että aikuiset ensin, maksimaaliset rajoitukset ja esimerkiksi koulujen sulkeminen on viimesijainen vaihtoehto. Mutta kaikkeen tähän saatetaan joutua, jos tilanne Hyvä, pahenee. kiitos. Ja terotetaan tässä kohtaa, että pidetään lyhyet puheenvuorot. Jussi Halla-aho, ihmiset edelleen ihmettelee sitä, että miten on mahdollista, että lasten ja nuorten harrastuksia kielletään tai rajoitetaan, niin kuin hallitus on halunnut, mutta sitten aikuiset pääsevät sinne baariin juomaan kaljaa. Niin mitä sanot tähän dilemmaan? No itse asiassa juuri tämä dilemma oli tarkoitus nostaa esille, mutta toimittaja ehti ensin. Terveysviranomaiset tietysti tarkastelevat tätä asiaa ennen kaikkea taudin torjumisen näkökulmasta. Se on heidän tehtävänsä, mutta he eivät ole taloustieteilijöitä, he eivät ole psykologeja. Ja juuri tämän takia tarvitaan poliittinen johto, joka tekee kokonaisharkinnan sektoriasiantuntijoilta saamansa tiedon perusteella, koska me emme voi katsella pelkästään taudin leviämistä, vaikka kukaan ei vähättele sen vakavuutta. On myös arvioitava sitä, minkälaisia pitkän aikavälin vaurioita tulee sinänsä perustelluista taudintorjuntatoimenpiteistä. Ja moni ihminen ottaa yhteyttä ja ihmettelee sitä, että miksi ravintolat ovat auki, kun samaan aikaan etenkin nuorten fyysistä ja henkistä hyvinvointia palvelevat toiminnot pidetään kiinni. Vaikka varmasti näissäkin harrastuksissa olisi mahdollista huolehtia vähintään yhtä hyvin kuin ravintoloissa siitä, että tartuntariskit minimoidaan. Eli kumpaa nyt tässä kannatat? Pitääkö lasten ja nuorten antaa harrastaa vai ei? Jos tähän pitää vastata mustavalkoisesti kyllä tai ei, niin kyllä. Pitää antaa harrastaa. Petteri Orpo. Minusta lasten ja nuorten harrastukset on vähän jopa sijaiskärsijöinä tässä tikun nokassa, koska siellä seurat tekee tosi vastuullista työtä, on tehnyt, mä oon nähnyt sitä kotoakin omien lasten harrastusten kautta ja riskit on minimoitu. Minusta nyt pitäisi keskittyä niihin toimiin, millä olisi kaikkein suurin vaikutus. Ja minun suuri huoleni on tällä hetkellä siinä, että meillä ei ole pakollista testausta rajoilla. Ja minusta nyt pitäisi hallituksen nopeasti valmistella lainsäädäntö, tuoda se meille eduskuntaan käsiteltäväksi. Me ollaan valmiit tulemaan vaikka huomispäivänä istuntotauolta käsittelemään. Eli millä tavalla ei ole tarpeeksi testausta rajoilla? Ei ole pakollista testausta. Sen pitäisi olla pakollinen jokaiselle maahan tulevalle. Nyt se on vapaaehtoista ja iso osa kävelee ohi. Koska nimenomaan meidän pitää nyt pystyä estämään, eikö niin se, ettei ne muuntovirukset maailmalta pääse Suomeen. Se on se kaikkein tärkein asia mielestäni, mikä meidän nyt pitää tehdä lentokentille, satamiin, maarajoille. Ja sillä pystyttäisiin kaikkein eniten vaikuttamaan tässä välissä tähän. sitten puheenvuoro Anna-Maja Henrikssonille, joka on oikeusministeri, koska tämä on asia, joka suomalaisia näyttäisi jatkuvasti kyllä pohdituttavan, että miten on mahdollista, että muissa Euroopan maissa pystytään tekemään pakottavia päätöksiä. Maskipakko, testauspakko, ravintolat kiinni ja niin poispäin. Miksi ei meillä Suomessa? Ja otetaan vastaus nyt tähän pakkotestaukseen. No siis me olemme lähteneet siitä, meidän lainsäädäntö lähtee siitä, että vapaaehtoisella kärjellä mennään, mutta nyt täytyy muistaa, että meillä on tartuntatautilaki ja meillä on myös tartuntatautilain muutos eduskunnassa, eduskunnan käsittelyssä ja oletan, että se valmistuu tässä ihan ensimmäisenä viikkona, kun eduskunta kokoontuu, ehkä jo ensimmäisellä. Ja kyllä tartuntatautilääkärillä on mahdollisuus, jos hän epäilee, että ihminen, joka on kieltäytynyt menemästä testiin, jos hän epäilee, että tällä henkilöllä saattaa nyt olla tämä vaarallinen virus, niin hän voi asettaa tämän henkilön myös pakolliseen karanteeniin. Mutta nämä ovat yksittäistapauksia, joissa käydään yksi kerrallaan, ei massatestaustapauksia. Siis kun se eduskuntaan tulossa, niin eikö siihen voisi tehdä siihen tartuntatautilakiin nyt muutoksen, pienen muutoksen, joka mahdollistaa sen, että asetetaan testausrajoilla pakolliseksi. Ei ja nyt annetaan Anna-Maja Henrikssonin vastata tähän lyhyesti. Tämä on asia, joka on tietenkin sosiaali- ja terveysministeriön valmistelussa, mutta mehän olemme tuomassa nyt muutoksia tähän. Ja edelleen täytyy muistaa se, että hyvin Suomessa ollaan pärjätty tähän mennessä. Nyt hallitus teki viime perjantaina päätöksen, että tiukennetaan Suomeen pääsyä ja oletan ja lähden siitä, että se myös tuo vaikuttavuutta. Ja kyllä me sillä päätöksellä jo päästään
pidemmälle. Täytyy myös muistaa, että me eletään demokratiassa, jossa meillä ei ole tapana asettaa ulkona liikkumiskieltoja ihmisille. Se on se aivan viimesijainen asia, mitä me pystytään tekemään. Otetaan lisää ei auta. puheenvuoroja tänne. Sari Essayah, virusmuunnos uhkaa meitä nyt selkeästi enemmän kuin eilen, toissapäivänä ja niin poispäin. Pitääkö testaaminen tehdä pakolliseksi? No katson, että meidän pitäisi päästä samoihin toimenpiteisiin kuin naapurimaissa. Ja jos ajatellaan, että Norjassa ja Ruotsissa on tehty maahantulokieltoja, koska tiedetään, että tällä hetkellä kyseessä on siis uusi virusmuunnos, jota meillä ei ole ollut täällä maan sisällä, jolloin pitäisi tehdä kaikki sen torjumiseksi. Ja tiedämme, että se on myöskin paljon leviämpää sorttia ja siinä mielessä aiheuttaa sitten meidän koko tälle terveydenhuollolle niin valtavan paineen. Ja sen tähden niin kuin pitäisi lähteä siitä, että kaikki se tehdään, millä pystytään torjumaan tämän viruksen tulo maahamme. Ja tietysti tällä hetkellä se on jo täällä, mutta nämä kaikki ketjut pitäisi pystyä niin kuin jäljittämään. Ja tietenkin, jos ajatellaan sitä, että tällaisia virusmuunnoksia nyt näyttää maailmalla liikkuvan, niin meillä kuitenkin ei ole tehty selkeästi sellaisia kieltoja, että esimerkiksi näistä maista ei saisi lentoja tulla Suomeen tai näistä maista ei matkustajia saisi tulla Suomeen. Otetaan itse asiassa extempore käsiäänestys tähän. Sitä ei ole käsikirjoitettu, mutta haluan tietää, kuinka moni teistä puoltaa sitä, että testaaminen pitää muuttaa pakolliseksi? Siis rajalla? Rajalla, niin. Saanko tähän puheenvuoron? No niin, Sanna Marin, tullaanko näin toimimaan? Sinä pistit käden ylös. No se ei kyllä ole hallituksesta kiinni. Hallitushan vei jo viime syksynä eduskuntaan lainsäädäntöesityksen, jossa olisi ollut mahdollista vaatia negatiivista testitulosta Suomeen saapuessa ja myös pakolliset karanteenit. Tämä ei eduskunnalle käynyt, vaan nähtiin silloin eduskunnassa, että tämä rajoittaa liikaa perusoikeuksia. Me olemme ilman muuta valmiita tuomaan tämän lainsäädännön niin nopeasti eduskuntaan kuin mahdollista nyt, kun eduskunta on itse ilmaissut, että se haluaa tällaista lainsäädäntöä käsitellä. Ja mitä tulee näihin ravintolarajoituksiin, niin myös tässä hallitus toi tiukemman paketin eduskuntaan, jota eduskunta itse höllensi. Ja muistaakseni tuolloin viime syksynä keskustelussa perussuomalaiset olivat vielä sitä mieltä, että ravintolarajoitukset niistä pitäisi höllätä kokonaan, aukiolo pitäisi vapauttaa kokonaan, jotta ei synny narikoihin esimerkiksi ruuhkaa. Tämä oli teidän kantanne. Silloin hallituksen kanta on kyllä ollut se, että meillä pitää olla riittävät työkalut meidän lainsäädäntöpaketissa. No tämä onkin hyvä, että toit esiin nyt nämä ravintolat. Otetaan nyt vähän ravintola-asiaa tähän väliin. Nimittäin Jyväskylässähän paljastui tällä viikolla laaja tartuntarypäs ja se on johtanut juurensa ravintolaan. Ja tänään näitä tapauksia tästä tapahtumasta on jo yli 120, eli yli 120 tartuntaa. No kaupungin vastuulääkäri totesi sitten Ylelle näistä rajoitusten tiukentamisesta Jyväskylässä, että voisimme lähinnä sulkea alle 18-vuotiaiden harrastuksia, mutta se tuntuisi aika epäreilulta, kun tartuntaketjut ovat ravintoloista. Jallis Harkimo, mitä näille ravintoloille nyt pitäisi sitten tehdä? No mun mielestä tällä hetkellä nämä ravintola, jotka tällä hetkellä on voimassa, niin ne on hyviä. Siellä Jyväskylässä ei varmaan ole noudatettu niitä ja sen takia tämä on tapahtunut. Mutta jos puhutaan nyt se alkuperäinen kysymys, mikä oli näistä lasten harrastusmahdollisuuksista, niin kyllä mun mielestä lasten harrastusmahdollisuuksia voidaan pitää, mutta sitä testausta voitaisiin lisätä myös lasten kohdalla enemmän, koska sitä kapasiteettia HUSissa on. Ja jos tullaan tähän maahantulorajoituksiin vielä, niin kun mun pojat lähti tuonne Jenkkeihin, niin Saksassa, Norjassa, Hollannissa vaaditaan testitulos, että sä pääset maahan. Semmoinen käytäntö meillä pitäisi olla, niin me ei tarvitsisi juosta tuolla rajoilla testaamassa. No palasimme taas näihin testeihin. Maria Ohisalo sisäministerinä, mitä sanot tähän pakkotestaamisasiaan? No itse asiassa tästä, mihin Jallis viittaat viimeisenä, niin nythän Finnair alkaa vaatimaan negatiivista testitulosta ja yhtiöt voivat tehdä tätä. Siis yhtiöt voivat tehdä tätä, mutta lainsäädännössä sitä ei voitu tehdä. Eli monessa paikassa täytyy etsiä, koskaan ei olla aikaisemmin oltu tällaisessa kriisissä ja sen takia ne ratkaisut täytyy yhdessä etsiä ja löytää. Ja kuten tässä on hyvin edellä todettu, tämä kriisi on kohdellut erityisesti niitä ihmisiä, joilla on jo valmiiksi vaikeaa. Usein ne on lapsia, nuoria, ihmisiä, joille ei välttämättä ole sen kodin ulkopuolella hirveästi muita ihmisiä tai he tarvitsisivat muita ihmisiä niiden kodin ihmisten lisäksi tueksi siihen elämään. Ja se, että me tiedetään lastensuojelun tunnusluvuista, rikostilastoista, yksinäisyysluvut kasvavat. Tämä
kohtelee erittäin rankasti lapsia ja nuoria, kaikki nämä rajoitukset. Ja hallitus on hyvin alusta lähtien tunnistanut sen, että kaikki sosiaaliset vaikutukset täytyy ottaa huomioon jatkuvasti, kun näitä rajoitustoimia tehdään. Eli tämä aikuiset ensin -periaate on se, millä edetään. Ja kyllä on sitä mieltä, että näissä ravintolarajoituksissa olisi varmasti vielä kiristämistä. Että valitettavan paljon näitä baarialtistumisia on tullut tällaisessa ajassa, kun moni rajoittaa omaa elämää täysin. Ja sitten tuntuu, että toisaalla ei välttämättä ehkä ole välitetty niin paljon tästä vakavasta tilanteesta. Jussi Saramo, tällä hetkellä opetusministerinä, mitä ajattelet, lasten ja nuorten harrastukset säppiin vai vapautetaan aikuiset pois ravintoloista vai saako siellä istua kaljoittelemassa? Voiko näitä edes pistää vastakkain? No, niitä pitää pistää vastakkain tässä tilanteessa ja ongelma on juuri ollut se, että kun eduskunta on yritetty tuoda tiukempia lainsäädäntömuutoksia on tuotu, niin sitten aina vastustetaan jokaista, että kaikki vaatii tiukempaa linjaa, mutta sitten vastustaa jokaista yksityiskohtaa. Ja nythän kyllä hallitus tiukensi rajoilla huomattavasti. Nyt meillä on rajat niin kiinni kuin nykylainsäädännön mukaan voidaan tehdä, joka on mahtava juttu ja tärkeää. Ravintolat olisi seuraava. Ja sitten siellä on aikuisten välillä, jotka tiedetään THL:nkin näistä jäljityksistä, niin aikuisten välillä tulee paljon tartuntoja. Eli ne pitäisi hoitaa ensin, jonka jälkeen vasta voitaisiin katsoa, jos on välttämätöntä, niin lapsiin ja nuoriin kohdistettu. Että kyllä meillä on nyt vähän ollut vialla ja se on kyllä eduskunnassa tietysti meidän pitää perustuslakia noudattaa ja muuta, että meillä vasemmistoliiton mielestä meillä on vähän vinoutunutta, että pitäisi nyt siirtää painopistettä sinne aikuisiin. Jos me ajatellaan, että meillä on nuoria, jotka on ollut vuoden lähes kokonaan karanteenissa. Esimerkiksi meillä toisella asteella koulut on nytkin pitkälti ollut kiinni, niin kyllähän tästä tilanteesta pitää nopeasti päästä eteenpäin niin, että me saadaan paitsi niin, että ne on oikeudenmukaisempia, niin myös niin, että niillä on suurempi vaikutus taudin leviämiseen ja ne on niitä toimia, joita aikuisten Kiitos. Ihan lyhyesti vielä pääministerille ennen kuin siirrymme talouteen. Että tässä nyt selkeästi peräänkuulutetaan myös hallituksen sisällä sitä, että nyt täytyy kiristää myös näitä aikuisiin kohdistuvia rajoituksia. Mitä aiotte tehdä? No, me aiomme tuoda lainsäädäntöä eduskuntaan näitä esityksiä, joita me olemme aikaisemmin tuoneet. Me tuomme niitä nyt uudestaan ja toivomme, Mainitse nyt ihan konkreettisesti, että kaikki eduskunnassa muistamme. erilaisen vastaanoton. Esimerkiksi pakkotestausrajoille on sellainen, jota ehdottomasti voimme viedä eteenpäin. Yhtä lailla negatiivisen testituloksen vaatiminen heti kun eduskunta kokoontuu. Meillä on valmius tämän asian osalta edetä. Mutta tässä nyt pitää muistaa se, että meidän pitää nähdä nyt oman nenävarttamme pidemmälle. Kun me puhumme näistä rajoitustoimista, niin pitää viimeiseen asti välttää sellaista tilannetta, että tautitilanne pahenee nopeasti ja joutuisimme sellaiseen tilanteeseen, että meidän pitäisi sulkea yhteiskunta täysin. Siis mennä myös sinne koulupuolelle, sulkea myös lähiopetusta ja siirtyä etäopetukseen vaikkapa peruskoulun puolella. Ja tätä tilannetta pitää pystyä välttämään viimeiseen asti, koska se olisi kaikkein pahin tilanne, Kiitos. että me joutuisimme aivan lyhyesti Petteri Orpo ennen kuin siirrytään. Tyydyttääkö nyt tämä, että tuodaan uudestaan tämä pakkotestaus eduskuntaan, niin oletko valmis sitä siellä puoltamaan? Todellakin, ja kun jos mietitään, ei katsota nyt nenänvartta pidemmälle, vaan ihan siihen juureen, niin se on nyt juuri se, että meidän täytyy saada rajat kiinni, siis virukselta. Ei Jussi sillä tavalla, kun sinä ajattelit, vaan virukselta ne rajat kiinni. Tällä hetkellä kyllä enemmän kiinni kuin on koskaan aikaisemmin ollut. Sen takia nyt se olisi vielä se testaus sillä rajalla. Se ei ole nyt kovin suuri juttu. Ja tuokaa se muutos. Mä ymmärsin, että pääministeri on se valmis tuomaan. Mä kerroin, että ainakin oma puolueeni on valmis tulemaan istuntotauolta vaikka huomispäivänä käsittelemään sitä. Se auttaisi meitä kaikkia. Se olisi hyvä juttu. Hyvä. Ja nyt siirrymme talouteen. No niin, ja aloitetaan tämä talouskeskustelu EU:n elpymispaketista. Siitä on paljon tällä viikolla puhuttu ja sen rahoituksen hallitus itse asiassa hyväksyi tänään. Eli jos summataan nyt vielä lyhyesti, että mistä on kysymys, niin EU aikoo siis ottaa yhteistä velkaa 750 miljardia euroa ja tästä 390 miljardia on tarkoitus jakaa jäsenmaille avustuksina ja 360 miljardia lainoina. Ja viime tietojen mukaan Suomi olisi maksamassa tähän pakettiin 6,6 miljardia ja saamassa reippaasti ennakoitua vähemmän noin 2,7 miljardia euroa. Tämä summa vielä elää riippuen meidän taloudellisesta tilanteesta, mutta nyt otetaan toinen käsiäänestys ja tämä kysymys on itse asiassa yleisöltämme ja kysyjä on Marko Imatralta. Onko Suomen edun mukaista, että elpymispaketissa ollaan
ollaan mukana. Jos on Suomen edun mukaista olla mukana paketissa, niin pistäkää käsi ylös nyt. Ja tämä ei yllätä kauheasti, että hallitus pistää käden ylös ja Petteri Orpo pisti käden ylös vain sen takia, että haluaa puheenvuoron. Niinkö? On siksi, että... Lyhyt puheenvuoro nyt tässä aluksi sitten Petteri Orpolle. Miksi käsi ei mennyt ylös? Koska tämä asian käsittely on vasta alkamassa eduskunnassa. Toisaalta haluan sanoa sen, että siis EU on ollut ja on tulevaisuudessakin Suomelle aivan keskeinen yhteisö. Siitä on meille hyötyä. Mutta mä oon pettynyt tähän ratkaisuun. Yhteisiä ratkaisuja EU tarvii, jotta se pääsee eteenpäin. Mä oon ratkaisun sisältöön pettynyt. Minusta se on neuvoteltu huonosti. Mutta haluan myöskin sanoa sen, että EU ei ole pelkkä laskuharjoitus. Vaan kysymys, ihan lyhyesti, tämä pelkkä laskuharjoitus, vaan pitää katsoa Suomen kokonaisetua ja sen me tulemme hyvin tarkkaan katsomaan ennen kuin päätämme kantamme. Ja otetaan muutama puheenvuoro lisää oppositiosta, jossa kädet pysyvät alhaalla. Sari Essayah, käytännössä tämä paketti kuitenkin tulee mitä luultavimmin menemään eduskunnassa läpi, koska hallituksella on siellä tietystikin nyt enemmistö, niin mitä se olisi hyödyttänyt Suomea tai hyödyttäisi, jos jäisimme paketin ulkopuolelle? No tässä alun perinkin olisi pitänyt lähteä siitä, että monivuotista rahoituskehystä ja tätä elpymispakettia ei olisi pitänyt niitata yhteen. Ja silloin olisi Suomella ollut mahdollisuus myöskin ihan hyvin olla ulkopuolella tämän tyyppisestä harjoituksesta. Ja tämä on tällainen minun mielestä selkeä tulonsiirto ensinnäkin jäsenmaiden välillä. Sitten tämä on yhteisen velan ottaminen ja tästä seuraa vielä se, että tulevaisuudessa EUlle tulee verotusoikeus. Ja siksi vielä puhutaan tällä hetkellä. Siksi vielä tämä eduskunnassa täytyy tarkasti perustuslakivaliokunnassa käydä läpi. Tässä on kysymyksessä selkeästi toimivallan siirto EUlle, jolloin tämän pitäisi olla eduskunnassa 2/3 hyväksymismenettelyn takana eikä yksinkertaisella enemmistöllä. Ja siksi niin mielenkiintoista kyllä katsoa, että miten tämä eduskuntamenettely menee ja todellakin jokainen kansanedustaja siellä sitten voi äänestää tästä asiasta. Jussi Halla-aho vielä ja sitten annetaan hallituksen vastata. Tämä elpymispaketti on merkille pantava lähinnä massiivisuutensa vuoksi, mutta jos sitä laadullisesti tarkastellaan, niin se on johdonmukainen osa EUn kehitystä viimeisten 20 vuoden aikana. EUta kehitetään systemaattisesti kohti velkaunionia ja yhteisvastuuunionia. Ja Euroopan unionille on tyypillistä, että se käyttää hyväkseen ulkoisia kriisejä, jollainen koronapandemia on ollut, edistääkseen sellaisia hankkeita, jotka eivät normaalioloissa olisi kovinkaan helposti myytävissä nettomaksajien, siis pysyvien nettomaksajien, kuten Suomen kansalaisille. Sinänsä hyväksyn sen, jos joku pitää liittovaltiota ja velkaunionia ja tulonsiirtounionia myönteisenä asiana. Sillekin varmasti löytyy ideologisia perusteita, mutta epärehellisyys tässä keskustelussa on se, mikä minua itseäni häiritsee kaikkein eniten. Se, että käydään lupailemassa pitkin maakuntia rahaa EUsta, kun Suomi maksaa yli 2 kertaa niin paljon tähän elpymisjärjestelyyn kuin mitä se saa sieltä. Toisin sanoen Suomi saa takaisin osan omista rahoistaan ja kuten nyt olemme nähneet, se takaisin saatava osuus supistuu kuin pyy maailmanlopun edellä. Ja tästä on hyvä siirtää itse asiassa kapula Annika Saarikolle. Sinä olet itsekin hämmästellyt hieman näitä lukuja, kun nyt tässä hiljattain tosiaan selvisi, että emme saakaan niin paljon takaisin, kun olimme kuvitelleet, niin väännän nyt meille rautalangasta ja myös Markolle, joka tätä kysyy, että mikä se meidän hyöty on olla siellä elpymispaketissa mukana? No kun sanoin, että totta kai, jos antaa 5 ja saa vaikka 3, niin kyllähän se epäreilulta kuulostaa. Mutta kun äsken keskusteltiin koronasta... Antaa 6,6. Juuri näin. Äsken keskusteltiin koronasta. Sittenhän ikään kuin pitäisi toivoa, että voi kun meillä menisi tämä kevät mahdollisimman huonosti, niin sitten saisimme enemmän rahaa. Se on sen sopimuksen logiikka. Mutta mä ehkä haluan sanoa niin kuin perusasioihin. Tähän liittyy aika iso periaatteellinen valinta, että ajatteleeko, että tässä maailmassa pärjää yksin vai ennemmin porukassa. Ja minulle tämä oli periaatteellinen valinta siitä, että paremmin pärjää porukassa näin maailmanlaajuisen kriisin keskellä. Toisekseen mä sanon reilusti, että juuri siitä syystä, minkä Sari nosti esiin, että hän kytkettiin ajatus siitä seuraavista 7 vuoden budjetista, se ratkaisu oli Suomelle myönteinen. 100 miljoonia euroja lisää suomalaiselle ruoantuottajalle, eli meille suomalaiselle jokaista ruokaa syövälle,
ja Itä- ja Pohjois-Suomelle, joka on alueena meille tärkeä, enemmän rahaa, ei leikkauksia niin kuin luulimme alun perin. Sitten lisäksi vielä haluan todeta, että minä EU-Suomen kasvattina ja siihen suhtautuneena niin kuin rauhan, vakauden, arvojen, yhteisten arvojen, vapaan liikkuvuuden, yritysten laajojen sisämarkkinoiden yhteisönä löydän itsestäni niin kuin tänä päivänä EU-kriittisyyttä yhä enenevässä määrin. Ja se liittyy siihen samaan tilannekuvaan, minkä Jussi maalaa niin kuin EUn olemuksesta ja sen muutoksesta. Miten EU alisuoriutuu tietyistä perustehtävistään tänä päivänä. Ja se huolettaa minua, mutta mun ratkaisu ei ole sanoa, että ei muuta kuin, niin kuin letkut irti, vaan mun ratkaisu on parempi EU ja perusteellinen keskustelu siitä, mikä EUn rooli 2030-luvulla. Kiitos Maria Ohisalo. No juurikin näin. Me ollaan tässä joko yhdessä tai sitten me ollaan todella yksin. Se, että EU-tasolla joko elvytään yhdessä tästä yhteisestä kriisistä, paitsi Euroopan laajuisesta, myös globaalista kriisistä, tai sitten jäädään todella yksin. Nyt kun mietitään, että mitä se on se kasvu, mitä lähdetään hakemaan, jotta koronasta noustaan. Komissiohan on vaatinut, että nämä toimet suuntautuu vahvasti ilmastonmuutoksen vastaisiin toimiin muun muassa. Suomen hallitus on yhdessä päättänyt, että yli 50% kaikista näistä rahoista tullaan käyttämään ikään kuin vihreään jälleenrakennukseen. Tutkimus, kehitys, innovaatiopanostuksia, terveyskriisin torjuntaa, kaikkea sitä, mitä ylipäätään infrastruktuurissa voidaan vihertää. Rakennetaan Euroopan unionia uudestaan jaloilleen. Se, että Suomi on vahvasti vientivetoinen maa, niin kyllä Suomi tarvitsee eurooppalaista yhteistä kasvua tästä ylöspäin. Palataan siihen, että miten näitä rahoja käytetään hetken kuluttua, mutta Anna-Maija Henrikssonilta haluaisin kysyä, että nyt tässä otetaan siis historiallisen iso velka ja EU ottaa sitä velkaa, se on täysin poikkeuksellista, niin onko tämä nyt jäämässä kertaluontoiseksi vai tuleeko tästä semmoinen automaatti, että kun tulee seuraava kriisi, niin otetaan taas velkaa yhdessä ja niin poispäin? Tästä ei saa tulla mikään automaatti, vaan tämä on kertaluonteinen. Ja ihan niin kuin tässä kollegat hallituspuolueista on esittäneet, niin EUhan on meille varsin tärkeä yhteisö. Ja siinä mielessä ihmettelen vähän nyt tätä kokoomuksen linjaa tässä, koska nyt puhutaan aika perustavanlaatuisista asioista. Suomi on pieni maa. Suomi on viennistä elävä maa. Ja meidän päämarkkinat on Euroopassa. Ja sen takia on jokaisen suomalaisen etu, että koko Eurooppa elpyy, että me saadaan pyörät pyörimään, että tulee tilauksia suomalaisille yrityksille, jotta meidän ihmisillä on töitä. Tämä on Suomen etu. Sitten meidän pitää muistaa, että tähän liittyy myös paljon muuta. Me olemme arvoyhteisö, me olemme myös hyvin riippuvaisia meidän EU-maista, kun puhutaan turvallisuudesta. En haluaisi nähdä sitä päivää, että Suomi omalla puolellaan lähtisi kohti sellaista keskustelua, että me ei haluta olla EU:ssa mukana. Päinvastoin meidän pitää olla rakentavia, pitää löytää ratkaisuja, ja tämä ratkaisu oli nyt se paras mahdollinen tässä hyvin kriittisessä tilanteessa. Oliko paras mahdollinen, Sari Essayah, vai olisiko tästä voinut vielä muovata sellaisen, joka olisi käynyt teillekin? No aivan varmasti oltaisiin voitu muuttaa tätä, ja minun mielestä täytyy kuunnella talousasiantuntijoita, jotka sanovat muun muassa Juha Tervala, VTT:n johtava elpymisasiantuntija, on todennut, että ei tämä ole Suomelle hyödyksi. Se, että me täällä Pohjois-Euroopan rahoilla yritämme elvyttää Etelä-Eurooppaa, niin tämä ei ole taloudellisesti järkevää. Suomi Hän taisi tarkalleen kuitenkin sanoa niin, että olisi hyvä kirjata, että tämä ei välttämättä ole paras mahdollinen ratkaisu, mutta ei hän muistaakseni sitä täysin tuominnut. No, useat talousasiantuntijat ovat haastaneet tämän, ja oikeastaan eräs finanssiekonomisti sanoi, että oikeastaan tämän paketin tärkein signaali rahoitusmarkkinoille on se, että nyt tiedetään, että kaikki muut euromaat tulevat aina apuun, kun jollakin maalla menee huonosti, tai kaikki muut EU-maat. Eli että ollaan valmiita tähän yhteiseen velkaunioniin, ja tämä on väärä kehityssuunta. Missään nimessä tähän suuntaan ei olisi pitänyt viedä. Jokaisen jäsenmaan tulisi ensinnäkin elvyttää omaa talouttaan. Ja sitten myöskin tehdä niitä rakenteellisia uudistuksia. Nyt tässä mallissahan ei vaadita, tässä ei ole sellaisia kriteerejä, että jäsenmaiden tulisi tehdä jotakin rakenteellisia uudistuksia. Ja on suuri vaara, että nämä rahat myöskin päätyvät esimerkiksi väärinkäytöksiin ja korruptioon. No, Sanna-Mari, mitä vastaat tähän? Jälleenrakennuksen elementti on kyllä velvoite siinä. Sanna-Mari.
No ensinnäkin tällä paketilla oli välitön markkinoita vakauttava vaikutus, kun ratkaisu tästä tuli kesällä. Me olisimme voineet ajautua syksyyn hyvin erilaisessa tilanteessa kuin mihin onneksi sitten päädyttiin. Toiseksi Suomi onnistui neuvottelussa hyvin. Me saimme tätä elpymisvälineen tukiosuutta, tätä avustusmuotoista osuutta yli 100 miljardia pienemmäksi, ja se oli Suomen tavoitteiden mukainen. Me saimme myös sinne tämä tarkkarajaisuudet sisään. Tämä on kertaluonteinen, tämä on tarkkarajainen, ja tämä ei siirrä toimivaltaa unionille, mihin edustaja Halla-aho täällä viittaa. Mutta haluan tarttua nyt tähän kohtaan, josta on paljon keskusteltu viime päivinä, eli siihen, että mikä tämä lopullinen koko Suomelle tulee olemaan. Sitähän me emme vielä tiedä, koska osa tästä rahoituksesta 30% on sidottu vuoden 2020 ja 2021 talouskehitykseen. Ja tarkastin tänään kokoomuksen vastalauseen kesäkuulta ja heinäkuulta suuressa valiokunnassa ja myös Halla-ahon kommentit Helsingin Sanomille 21.7. Ja molemmat teistä oli sitä mieltä, että tämä osuus, tämä 30% olisi pitänyt olla vielä suurempi. Eli se olisi pitänyt olla lähemmäs ehkä sitä puolta, joka pitäisi määrittyä vuoden 2020 ja 2021 rahoitusosuuden mukaisesti. Eli nimenomaisesti sitoa tähän koronakriisiin ja sen taloudellisiin vaikutuksiin. Ja nyt tämä kritiikki, mikä täältä tulee, on epäsuhdassa suhteessa aiempaan. Niin, täällä luodaan sellaista epärealistista illuusiota tämän elpymisratkaisun ja välineen kertaluonteisuudesta. Se on toistunut tässäkin keskustelussa jo useaan otteeseen. Muun muassa valtiovarainministeri Vanhanen on korostanut sitä, että jos vastaavia ehdotuksia tulee jatkossa, niin niille sanotaan ei. Mutta nyt, kuten kuulimme ministeri Saarikonkin puheenvuorosta, niin tähän pakettiin osallistumista perustellaan sillä, että vaihtoehto olisi letkujen vetäminen irti ja irtaantuminen kaikesta yhteistyöstä. Mutta eikö tämä sama argumentti ole voimassa myös kaikissa tulevaisuudessa eteen tulevissa elpymispakettitarjouksissa? Jos Suomi ei poliittisista syistä voi nyt kieltäytyä osallistumasta tähän pakettiin, millä lihaksilla Suomi voisi jatkossa olla osallistumatta vastaaviin paketteihin? No mitä sanoo tähän Jussi Saramo? Jussi Saramo vastaa nyt tässä on väitetty, että on epärehellistä ja epärealistista ja illuusiota. Se on minusta kaikkea tätä, että antaa ymmärtää, että Suomi 5 miljoonan reilun maa sanoisi, että tämä ei käy meille, että teidän pitää totella meitä tai sitten ei tule mitään. Et käytännössä sitten pitäisi puhua siitä, että mitä Suomelle kävisi, jos me erottaisi Euroopan unionista ja erottaisi eurosta, koska käytännössä eihän sinne voi mennä niin, että ei neuvottele. Tai se, että Orpo sanoi, että olisi neuvoteltu paremmin, niin kyllähän tämä nyt oli erittäin hyvin neuvoteltu ja Suomi onnistui niissä tavoitteissa, joita meillä oli. Minusta mitä teillä oli? Se, mitä eduskunnalla oli, se mikä minusta ehkä tässä on nyt yksi suurimpia epärehellisyyden kohtia on se, että puhutaan, että EU rupeaa verottamaan Suomen kansalaisia, niin siitähän ei ole kyse. Eli siellä on tämä muovimaksu esimerkiksi, joka lähtee siitä, että mitä paremmin muovia kierrätetään, niin sen vähemmän maksetaan jäsenmaksua EUlle. Suomessa esimerkiksi muovia kierrätetään niin hyvin eikä tungeta sitä mereen, että meidän maksuosuus on pienempi. Eikö tämä ole erinomainen asia? Ei sitä veroteta ketään kansalaista, vaan se on Suomen jäsenmaksuosuuteen. Ei mennä näihin veroihin kovin syvällisesti. Mutta tämä liittyy erittäin paljon juuri tähän pakettiin. Toinen on hiilitulli. Pitkään on puhuttu siitä, että suomalainen terästeollisuus häviää, kun työpaikat siirtyy Kiinaan. Eikö olisi mahtavaa, että me saataisiin ne hiilitullit, joilla me voitaisiin puolustaa suomalaista työtä, voitaisiin puolustaa ilmastotyötä, voitaisiin painostaa Kiinaa ja muita maita tekemään ilmastotoimia. Siinä voitaisiin kaikki, ympäristö, suomalaiset työpaikat ja saataisiin vielä rahaakin EUlle, jotta meidän ei tarvitsisi maksaa jäsenmaksua. Ja mahdollinen digivero ovat siis asioita, joista vasta ryhdytään nyt seuraavaksi neuvottelemaan. Mutta ne ovat niitä veroja, joita tässä Essayah nosti esiin. Eivät ne ole sellaisia veroja, että EU rupeisi Suomen kansalaisia verottamaan. Annetaan tähän väliin nyt Hjallis Harkimolle puheenvuoro. Joo, mulle tuli semmoinen käsitys kyllä, että nämä ministerit ei tiennyt oikein, mitä siellä päätettiin, kun ministeri Saarikkokin sanoi, että hänelle vasta nyt selvisi, että ei se olekaan se 3,2 miljardia. Ja sehän voi mennä alas vielä 1,5 miljardiin. Ja ei tullut. Yksi kerrallaan. Ei tässä tullut mitään. Harkimo jatkaa vielä. Luvattiin ainutkertaisuutta, ei tuo ainutkertaisuutta. Luvattiin tarkkarajaisuutta. Mä en ymmärrä, miten voidaan sanoa, että tämä on tarkkarajainen. Luvattiin oikeusvaltioperiaatetta, ei tullut kunnon oikeusvaltioperiaatetta, ihan kun ei tiedettäisi, mitä siellä on päätetty. Annika Saarikko vastaa tähän.
Täällä studiossa istuu poliitikkoja eikä ennustajia, mutta se, miten koronassa Suomessa käy, se on kiinni paljolti meistä joka ikisestä suomalaisesta. Ja sillä on tiivis yhteys siihen, mikä se Suomen lopullinen rahasumma on. Tästähän juuri keskusteltiin, että se on sidottu siihen, miten talouskehitys ja talouskehitykseen vaikuttaa korona. Ja mä halusin, kun Jussi sanoit, että niin kuin, mikä on suhtautumiseni siihen, että mihin suuntaan niin kuin EUta viedään. Mä puhuin EUn pidemmästä kehityksestä ja musta on reilua sanoa ääneen, että minusta siinä on alisuoriutumisen makua. Tähän talouteen liittyy ei laisinkaan vähimmässä määrin esimerkiksi se, miten EU onnistuu tai epäonnistuu tässä rokotehankinnassa. Se rokote on paras talouden piristysruiske. Ja se on yhteinen projekti, jossa soisi tämän EUn onnistuvan ja näyttävän parasta puoltaan. Eikä ole kysymys siitä, ettenkö olisi tiennyt niitä rahasummia. Niitä ei olisi hyvä tiedä tällä hetkellä kukaan, mutta se periaate oli se, että kriisin keskellä Suomi valitsi ja minun puolueeni valitsi sen, että olemme ennemmin nyt yhdessä kuin yksin. Koko ajan annettiin semmoinen kuva, että se on 3,2 miljardia. Kukaan ei puhunut siitä, että se voi olla 1,5 miljardia. Otamme ihan lyhyet puheenvuorot ja sitten vaihdetaan aihetta. Petteri Orpo tähän väliin. Niin, kiitos. Se lienee kaikille aivan selvää, että kokoomus kannattaa voimallisesti Suomen EU-jäsenyyttä ja eurojäsenyyttä, mutta meillä on oikeus olla kriittisiä siitä ratkaisusta, mikä on syntynyt. Se on tähän mennessä hallituksen ratkaisu. Se alkaa vasta sen käsittely eduskunnassa. Ja uskallan myöskin sanoa sen, että kun miksi itse istuin 3 vuotta valtiovarainministerin kokouksissa, niin Suomen pitkä linja oli se, että me pidettiin kiinni siitä, että jokainen vastaa omista veloistaan. Ehdollisuus, jos rahaa annetaan, niin pitää tehdä uudistuksia. Pyrittiin no bailout-periaatteeseen. Tämä linja on muuttunut. Ja nyt pitää tarkasti arvioida siis Suomen kokonaisetua, kun tätä ratkaisua tehdään, niin me tullaan käymään läpi perustuslakivaliokunnassa nämä asiat, myöskin muissa valiokunnissa. Me avataan tämä koko ratkaisu. Me haluamme tietää, mihin tämä rahajako perustuu. Ja vielä viimeisenä asiana, mun puheenjohtaja, sen, että mä en ole vieläkään oikein ymmärtänyt sitä tässä neuvottelutaktiikassa, että miksi Suomi ei enää ollut mukana meidän perinteisten yhteistyökumppaneiden niin sanottujen tiukkojen nelosten Itävallan, Hollannin, Irlannin ja muiden Tanskan mukana. Minusta näytti se siltä, että me ei oltu oikein missään porukassa. Ja siitä juontaa varmaan juurensa se, että tämä Suomen saanto nyt sen tiedon valossa, mitä meillä on, niin se näyttää huonolta. Ja nyt ihan lyhyt kommentti Sanna Marinilta. Ihan lyhyesti. Niin me teimme juuri näiden edellä kuvaamisissa maiden kanssa hyvin paljon yhteistyötä näissä neuvotteluissa. Onnistuimme yhdessä hyvin. Meillä oli yhteiset tavoitteet ja näissä tavoitteissa yhdessä onnistuimme. Ja mitä tulee tähän kokonaisuuteen, niin se keskeinen asia on nyt se, että mihin tämä raha käytetään. Ja meidän pitää käyttää tämä yhdessä Euroopan unionissa, kuten olemme sopineet osana tätä elpymisvälinettä, että tämä käytetään vihreään siirtymään, digitalisaatioon, eurooppalaisen osaamisen ja innovaatiotoiminnan vahvistamiseen, juuri niihin asioihin, johon eurooppalainen talous tulevaisuudessa rakentuu. Eli meidän pitää nyt tehdä talouden rakennemuutos tämän elpymisvälineen avulla. Ja se on paljon isompi asia kuin itse tämä väline, on se, mihin se käytetään. Ja tähän on nyt pakko muistuttaa, että silloin kun kokoomus oli neuvottelemassa, niin silloin tuettiin pankkeja, saksalaisia ja ranskalaisia pankkeja ja sijoittajia. Ja nyt tuetaan eurooppalaisia työpaikkoja ja palveluita. Tässä on aika iso ero. Kiitos. Kiitos ja nyt mennään eteenpäin. Taisin luvata, että puhutaan myös tarkemmin siitä, että mihin tämä raha laitetaan, mutta koska kello tikittää, niin se on toisen keskustelun paikka. Nimittäin nyt me puhumme velasta. Talouspolitiikan arviointineuvosto totesi tällä viikolla, että hallituksen pitäisi välittömästi laatia suunnitelma julkisen talouden sopeuttamiseksi. Ja tämän sopeutuksen pitäisi sisältää niin veronkiristyksiä kuin menoleikkauksia. Annika Saarikko, keskusta on vaatinut, että tämmöinen suunnitelma sopeutuksista tehdään heti kuntavaalien jälkeen. Onko tämä edelleen teidän tahtotilanne? Kyllä, minusta talouspolitiikan arviointineuvosto kiritti meitä hyvin ja niin kirittävät myös suomalaiset. Minusta on hyvä merkki, että ihmiset on huolissaan velasta. Se kertoo Suomesta hyvää. Ja se tarkoittaa sitä, että vaikka juuri nyt olemme kriisin keskellä, pitää elää kahta aikaa. Siis hoitaa tämä tilanne hyvin, mutta myös rakentaa suunnitelma, miten tästä noustaan Suomena. Ja se edellyttää yrittäjyyttä, työpaikkoja, mutta myös sitä henkiseen jaksamiseen huomion kiinnittämistä. Sekin on osa taloutta. Sanna Marin, ryhdytäänkö tätä suunnitelmaa tekemään heti kuntavaalien jälkeen? Tämä tulee käsittelyyn kehysriihen, eli kyllä sitä jo para-aikaa tehdään. Me tätä valmistelemme ja me tietenkin haluamme olla vastuullisia ja toimia niin, että hoidamme kriisin hyvin,
elvytämme nyt, koska se on finanssipoliittisesti järkevää, mutta samalla luomme näkymää siihen, millä tavalla velkasuhdetta vakautetaan, miten työllisyyttä parannetaan, koska siihen me tietenkin nojaamme yhteiskuntana myös taloudellisesti. Mutta meillä pitää samanaikaisesti olla uskallusta tehdä asioita myös uudella tavalla. Ja se, että me nyt panostamme juurikin vaikkapa tähän vihreään siirtymään, vihreisiin työpaikkoihin ja uusiin teknologioihin ja uusiin mahdollisuuksiin, niin se tarjoaa meille sellaista taloudellista pohjaa tulevaisuuteen, jolla me pärjäämme ja jolla me menestymme. Mennään suoraan nyt näihin toteuttamistapoihin sitten. Tosiaan tässä haettiin nyt menoleikkauksia ja veronkiristyksiä. Jussi Halla-aho, miten näitä sopeutustoimia pitäisi lähteä toteuttamaan? Tiedossa on ainakin Evan tutkimuksen mukaan, että perussuomalaiset nykyään ovat erityisesti leikkauspolitiikan kannalla. Me olemme valikoivan leikkauspolitiikan kannalla. Meidän mielestämme valtion ja kuntien pitää lopettaa rahan kippaaminen kaikkiin sellaisiin tarkoituksiin, jotka eivät liity valtion ja kuntien ja ylipäätään julkisen vallan ydintehtäviin, joita ovat suomalaisten hyvinvoinnin ja turvallisuuden puolustaminen. Mitään mattoleikkauksia me emme kannata, siis juustohöylämallia, jossa leikataan vähän kaikesta. Mutta tässä täytyy leikkauksesta puhuessa muistaa se, että valtio ja kunnat tekevät aika vähän täysin tarpeettomia asioita. Joten on aika vaikea sieltä noukkia jotakin sellaisia toimintoja, jotka pitäisi kerta kaikkiaan lopettaa. Sen sijaan esimerkiksi sosiaaliturvamenojen kasvua voidaan hillitä sillä, että hillitään sosiaaliturvalla elävien ihmisten määrää. Ja tässä kohdassa on pakko nostaa esiin haitallinen maahanmuutto. Suomella ei ole varaa käyttää miljardia euroja vuodessa ulkomailta tuotujen ja tulevien sosiaaliturva-asiakkaiden elättämiseen. Suomella ei ole varaa maksaa yli miljardia euroa kehitysapua joka vuosi tilanteessa, jossa se elää kroonisesti velaksi. Ministeri Saarikko nosti esiin täysin oikean näkökulman. Meidän täytyy elää tässä samanaikaisesti kahta aikaa. Kaikki huomio on kiinnittynyt viimeisen vuoden aikana koronaan, sen aiheuttamaan tilapäiseen velkaantumistarpeeseen, jota kukaan ei kyseenalaista. No niin, mutta meillä oli ongelmia ennen koronaa julkisen talouden kanssa, ja ne ongelmat tulevat entistä suurempina ja edelleen ratkaisemattomina vastaan, kun tästä koronasta päästään yli. Kiitos Jussi Halla-aho. Ja siirretään kysymys Maria Ohisalolle. Ja itse asiassa tämä tulee katsoja kysymyksenä. Antti Tampereelta haluaa tietää, että kerro vähintään yksi konkreettinen leikkauskohde ja siitä kertyvä vuosisäästö valtiolle. Mistä vihreät leikkaisivat, kun nyt sitten kuitenkin jossain kohtaa on pakko sopeuttaa? No ensinnäkin sanon sen, että yhtä aikaa nyt tässä kohdassa tarvitaan ne akuutit kriisitoimet, tarvitaan elvytyspolitiikkaa ja tarvitaan niitä rakenteellisia uudistuksia, joita hallitus on jo tehnyt. Meillähän sote-uudistus etenee hienosti, sosiaaliturvaa uudistetaan, koulutukseen panostetaan ja yhteiskuntaa tehdään jatkuvasti kestävämmälle tolalle, jotta ilmastonmuutosta torjutaan yhtä aikaa. Meillähän suurin kriisi tulee päälle 30-luvulla, kun julkinen talous on vaikeuksissa ennen kaikkea silloin, kun meillä ei riitä tarpeeksi ihmisiä töihin. Ylipäätään huoltosuhde heikkenee jatkuvasti. Me tarvitaan lisää ihmisiä tänne töihin. Mistä leikkaisitte? Jos hoidamme tämän asian nyt, tämän kokonaisuuden, jonka mainitsin, jos hoidamme tämän hyvin, sopeutustarve totta kai myös pienenee. Mutta jos täytyy lähteä sopeuttamaan jostain, niin kyllä vihreät on pitkään pitänyt esillä esimerkiksi näitä ympäristölle haitallisia tukia. Voi mainita muutamia. Ajatus ylipäätään vihreässä verouudistuksessa on se, että työn ja yrittämisen verotusta voidaan lähteä madaltamaan, mikä kannustaa ihmisiä tekemään enemmän tässä yhteiskunnassa. Jos niitä verotuloja voidaan hakea sieltä ympäristölle haitallisesta toiminnasta, yksi konkreettinen paikka on, tiedän, että se tuntuu monista vaikealta, mutta esimerkiksi dieselin alempi verokanta, työkoneiden, polttoaineiden alemmat tässä verokannat. Tässä tulee nyt vähän enemmän näitä veroratkaisuja kuin leikkausratkaisuja. Nyt annan puheenvuoron tässä vaiheessa kyllä toiselle. Sadoista miljoonista euroista yhteensä näissä. Nyt annan puheenvuoron toiselle puolelle. Sari Essayah ja kristillisdemokraatit. Veronkiristykset vai leikkaukset? Millä te lähdette sopeuttamaan nyt tätä tilannetta? Varmasti tarvitaan tulevaisuudessa sekä että, koska meillä on pitkän aikavälin rahoituksellinen alijäämä ja meillä on myöskin se haaste, että työikäinen väestö pienenee ja sitten taas toisaalta
ikääntyvän väestön määrä kasvaa. Ja se teidän tärkein keino on mikä? Siellä on työllisyyden kasvattaminen. Eihän tämä yhteiskunta tule selviämään, jos me emme pysty panostamaan siihen, että meillä on yhä enemmän ihmisiä työelämässä ja myöskin, että meillä pystytään kehittämään työelämää niin, että siellä oikeasti meidän työmarkkinat olisivat joustavammat ja pystyttäisiin varmistamaan paikallisen sopimisen kautta ja myöskin sosiaaliturvan uudistamisen kautta, että työn vastaanottaminen olisi aina järkevää. Me tarvitsemme varmasti useita erilaisia rakenteellisia uudistuksia. Ja nyt joudun ikävästi toteamaan, että puhumme työllisyydestä hetken kuluttua, Kyllä. eli mainitse jotain muuta. No jos ei saa veronkorotukset, leikkaukset, niin, jos joku ei muu saa esimerkki. Niin sitten minun mielestä esimerkiksi tällä hetkellä, kun hallitus on tehnyt lukuisia sellaisia julkisen talouden lisäyksiä tässä tilanteessa, jotka tulevat niin kuin tulevaisuudessakin aiheuttamaan lisäkustannuksia suomalaiselle yhteiskunnalle. Yksi tällainen on tämä oppivelvollisuusiän kategorinen nostaminen. Olisi ollut paljon järkevämpää satsata siihen, että meillä on laadukasta opetusta, pienempiä opetusryhmiä ja myöskin varmistaa kaikkien erityisoppilaiden tarpeet. Ja sen lisäksi vielä esimerkiksi tällaisella lisällä oltaisiin voitu oppimateriaalin lisällä varmistaa se, että myöskin pienituloisten vanhempien lapset pystyvät suorittamaan toisen asteen koulutuksen. Kiitos. Anna-Maija Henriksson, RKP. Mikä se on se teidän pääkeinonne? Lähdetäänkö veropuolelta vai leikkauspuolelta? No me lähdetään myös hakemaan nyt niitä työpaikkoja ja sitä, että saadaan ihmiset pysymään töissä pidempään. Mä luulen, että se on myös semmoinen tärkeä asia, mitä pitää muistaa. Mutta jos pitää nyt veronkorotuksista ja leikkauksista sanoa jotain. Siis me varmasti tarvitaan molempia, mutta työnteon pitää aina kannattaa ja Suomeen pitää aina olla mutta anna joku esimerkki investoida. vero- tai leikkauspuolelta, mihin te olisitte valmiita, jotta voidaan sopeuttaa ihan merkittävin tuloksi. No me ei olla vielä eduskuntaryhmässä ehdi tästä keskustella, koska nyt keskustellaan muista asioista, mutta me ollaan valmiita myös miettimään esimerkiksi tämän työttömyysturvan osalta sitä, että ansiosidonnainen olisi tämmöinen, joka olisi alussa isompi ja ansiosidonnaisenkin palaamme, kun puhumme työllisyydestä. Joo. No sitten aina voi sanoa näin, ainahan poliitikot vastaavat, että turhasta byrokratiasta voi leikata. Se on vaan aika vaikeaa löytää sitä turhaa byrokratiaa. Mutta siinä on semmoinen asia, että digitalisaation pitäisi edetä Suomessa vielä nopeammin kuin tänä päivänä. Ja sitä kautta ja myös ajattelemalla tilaratkaisuja olemme nähneet nyt koronakriisin aikana, että pystytään tekemään töitä myös kotoa. Ehkä ei tarvita myös valtionhallinnossa ja kuntien hallinnossa tulevaisuudessa niin paljon tiloja, ja nekin maksaa. Ne lämmityskulut maksaa ja niin edelleen. Kyllähän niitä kohteita löytyy, jos on pakko, mutta meidän kärki on se, että meidän pitää saada ihmiset töihin, pitää kannattaa investoida Suomeen. Hyvä. Ja sillä olisi työllisyyteen ihan hetken kuluttua päästä kertomaan tähän väliin. Kysyn kuitenkin Petteri Orpolta ja tiedämme toki, että kokoomukselle tämä veronkorotus ei ole kovin mieleinen asia, mutta jos olisi pakko nyt kuitenkin myös jotain veroa korottaa, niin mihin kokoomus lähtisi tässä? Kyllä se vaan niin on, että ei ne pienet menot, vaan ne suuret tulot. Ja mä taas vakuutun tässä siitä, että ihan toimittajasta lähtien, niin kokoomus taitaa olla ainut, joka miettii, että mistä me saadaan lisää tuloja. Eli minun vastaukseni siis on kasvu. Jos meillä on talouskasvua, jos meillä on enemmän ihmisillä töitä, syntyy enemmän verotuloja, ei tarvitse tehdä leikkauslistoja, ei tarvitse kiristää veroja, vaan siis meidän pitää suunnata kaikki energiamme siihen, että me saadaan pyörät pyörimään, ihmisille töitä. Mutta eikö Petteri Orpo tämä ole kuitenkin hieman ruusuinen kuva, ei kun ole. Varmasti todellisuus on sitä, että... Jos meillä olisi 75% työllisyysaste, 75%, se tarkoittaa noin 100 000 työllistä lisää. Niin meidän ei tarvitsisi ottaa velkaa. Eli lupaatko sinä Suomen kansalle, että jos äänestät kokoomusta, ei tule veronkorotuksia, ei leikata mitään, me hoidetaan tämä homma niin, että näihin ei tarvitse ryhtyä? Eikö teidän vaalikäyttö ollut se, että ensiksi annetaan Petteri Orpo vastata. Ja... Petteri Orpo vastaa Nyt tähän. pitää leikata. Mistä siis leikkaatte? Petteri Orpo vastaa nyt ensin siitä tähän. kakusta. Kun niillä meidän keinoilla Kerro kasvatetaan sitä kakkua. Keneltä? Me ollaan esitelty teille kaikille moneen kertaan. Meillä on ohjelma, jolla syntyisi ekonomistien arvioiden mukaan Suomeen 100 000 työpaikkaa. Meillä on ohjelma, millä me kevennettäisiin työn ja yrittämisen verotusta. Meillä on lukemattomia keinoja, jolla me saataisiin ihmisille kannusteita ottaa töitä vastaan. Siis tämä ei ole mitään ruususeunta, tämä on mahdollista. Jos me tehdään oikeita asioita, niin meidän ei tarvitse puhua täällä, miten yhä vähemmästä jaetaan yhä vähemmän. Me emme mene tarkemmin tähän listaan, mutta mainitse sieltä nyt se teidän tärkein keino sieltä listalta, koska nyt sanoit, että veroja ei koroteta ja ei leikata, niin mikä se teidän tärkein keino on sitten siihen? Kaksi ihan aivan erilaisia keinoja.
Otetaan nyt ensin se yrittäjille. Kaksi. Aivan oleellinen yrittäjille on ne joustot, se paikallinen sopiminen. Ja aivan toisenlainen keino on sitten esimerkiksi ulosoton suojaosuuden korottaminen, joka helpottaisi tuhansien, jos ei kymmenien tuhansien suomalaisten kannusteita ottaa töitä vastaan. Tai vaikkapa terapiatakuu, joka auttaisi niitä lukemattomia ihmisiä. Nyt tuli jo 3 ja nyt Sanna-Mari, sinulla oli jotain konkreettista tuotavaa tähän pöytään. Kyllä, lähdevero institutionaalisille sijoittajille. Se on esitys, jonka SDP on aikaisemmin tehnyt ja se toisi meille 100 miljoonia lisää verotuloja. Tämä on ollut aiempi arvio, mutta olen tästä kyllä täysin samaa mieltä Petteri Orpon kanssa, että kyllä se ensisijainen keino on hakea kasvua. Ja toinen iso kokonaisuus on rakenteelliset uudistukset, joita hallitus on jo aloittanut tekemään ja tulee tekemään. Ja kolmantena kokonaisuutena on sopeutustoimet, menosopeutus tai tulosopeutus tai molemmat. Ja ehdottomasti, jos SDPltä kysytään, että millä tavalla sopeutustoimia pitäisi tehdä, niin meidän mielestämme niitä pitäisi tehdä oikeudenmukaisesti niin, että pienituloisia ei kuriteta, vaan ennemmin niin, että ne, kenellä on varaa, he maksavat hieman enemmän. Ja esimerkiksi lähdevero institutionaalisille sijoittajille olisi tällainen oikeudenmukainen, ymmärrettävä verokokonaisuus, joka ei haittaa talouskasvua ja työllisyyttä. Maria Ohisalo, Jukka Keravalta haluaa tietää seuraavaa. Millä aikataululla ajattelette Suomen hoitavan valtiovelkansa sopivalle tasolle? Hallitushan on yhdessä sitoutunut siihen, että me tehdään pitkän linjan suunnitelmaa tästä 30-luvulle. Meillä on selkeä tiekartta siitä, kuinka tämä kriisi nyt hoidetaan ja sen jälkeen hoidetaan. Mutta minun on pakko kysyä kokoomukselta ja Petteriltä, että kaikkihan me halutaan, että Suomi nousee ja nyt syntyy kasvua, mielellään mahdollisimman kestävää sellaista, mutta miten sitä syntyy kunnissa, kun te olette lähtenyt syksyllä monissa kunnissa budjettineuvotteluissakin leikkauslistat edellä? Miten se, että leikataan ihmisten arjen peruspalveluista, koulutuksesta, miten se luo kasvua tähän yhteiskuntaan? Tätä yhtälöä en oikein ymmärrä. Aivan lyhyt vastaus, koska tämä menee nyt semmoisiin detaljiin, johon ei mennä syvemmin. En tunnista kokoomusta tästä ja sitä paitsi, koska hallitus jopa ylijakoi kunnille rahaa viime vuonna, niin budjettien tekohan oli helppoa. Mutta tässä tullaan just siihen. Peruspalveluihin liikaa rahaa, tavallisten ihmisten peruspalveluihin. Yksi kerrallaan ja Petteri Orpo lyhyesti vastaa tästä. Kaikki me olemme lukeneet sen, että kuntia ylikompensoitiin. Kuntatalous on nyt paremmasti lasku, se oikeasti on. Ja tämä on just tämä ongelma. Hallitus hoitaa jokaisen mahdollisen murheen ottamalla velkaa ja työntämällä rahaa. Te ratkotte siis velkarahalla, mutta se todellisuus siellä takana, niin siellä kuntataloudessa kuin tässä koko maassa, on karu. Jos me emme tee niitä kasvua, aikaansaavia rakenteellisia muutoksia, niin se meidän velkaantuminen kasvaa. Me ollaan otettu 30 miljardia velkaa viime vuonna ja tänä vuonna tullaan ottamaan yhteensä tai yli. Se on valtava määrä. Ja jos ei tehdä rakenteellisia toimia, ennusteet näyttää, että se menee katosta läpi, se raja. Kiitos. Ja nyt vielä Jussi Saramo tähän aiheeseen liittyen. Kiitos. Tuli vähän sellainen déjà vu, kun viime kesänä TV-paneelissa ja monta kertaa eduskunnassa ollaan kuultu tämä väite, että kokoomus tuo 100 000 tai aiemmin se taisi olla 60 000 työpaikkaa. Luodaan edellytyksiä. Aina on katsottu sitä listaa ja siellä listalla löytyy ekonomistien laskelmat. Jäljellä taitaa olla 20 000 semmoista, mitä hallitus ei ole tehnyt. Kuka tahansa voi sieltä netistä katsoa, että teillä ei ole ekonomistien laskelmia tuollaisella listalla. Paikallinen sopiminen, sille teillä ei ole mitään, koska sehän voi jopa huonontaa tuottavuutta ja heikentää työllisyyttä riippuen, miten se tehdään todennäköisesti niin teidän mallilla. Nämä ulosoton suojaosan korotus, erinomainen asia, tuetaan lämpimästi. Se on valmistelussa. Niin, juuri näin. Eli teidän tämä työllisyyspuhe on suuri kupla. Mutta jos saan itse vastata tähän kysymykseen, niin meillä on semmoisia win-win-ehdotuksia, jotka ekonomistinkin mielestä säästää rahaa ja hyödyttää taloutta. Teillä on kaikilla omat ekonomistit selkeästikin. No itse asiassa, jos todetaan nyt vaikka tämä, nyt on pakko opetusministerin sanoa, kun tässä nostettiin tämä oppivelvollisuus, että ekonomistien mukaan kaikkien, ketkä oli antanut lausuntoa sitä mieltä, että se maksaa itsensä takaisin ja se on kannattava toimenpide. Että mietin, miten kristillisdemokratiat voi säästää, mutta jos te olette huolissanne kestävyysvajeesta, niin pitää katsoa pidemmälle tulevaisuuteen. Nyt vasemmistoliiton leikkaukset ja veronkorotukset. Reilusti yli miljardi voidaan saada esimerkiksi poistamalla niitä yritystukia, jotka ekonomistinkin mielestä ovat haitallisia pitkällä tähtäimellä. Jopa niin kuin meidän yritystoiminnalle, meillä on vielä sellaisia yritystukia olemassa, sekä tämä listaamattomien yritysten osinkoverotuki, omistajien osinkoverotuki. Ja tästä maasta en ole vielä löytänyt uskottavaa ekonomistia, joka pitäisi tätä. Me käytetään 400 miljoonaa verotukea kaikkien rikkaimpien suomalaisten
tulojen tukemiseen, joka on taloudelle ja jopa näille yrityksille haitallinen. Nyt on vasemmistohallitus kyllä vauhdissa. Kaikki nämä toimenpiteet kohdistuu yrittäjyyteen ja työpaikkoihin. Ekonomistien mielestä se olisi meidän yrityksille... Yksi kerrallaan. Sari Essayah saa ihan lyhyesti kommentoida. Sitten puhutaan siitä työllisyydestä. Siis Sari mielellään voisi kertoa... Aivan uskomatonta, kun kuuntelen tässä sekä Vasemmistoliiton että Demaritten puheenjohtaja pääministeriä, niin nämä toimenpiteet ovat kaikki sellaisia, jotka kohdistuu nimenomaan yritystoimintaan, jotka kiristää, huonontaa yrittämisen mahdollisuuksia, sitä kautta suomalaisten työllistämistä ja myöskin sitten niitä verotuloja, joita olisi tarkoitus käyttää hyvinvointiyhteiskunnan ylläpitämiseen. Tällä menolla niin Suomi on tällaisessa kurjistumisen kierteessä ja tästähän tämä arviointineuvosto totesi, että tällä menolla niin me tulemme 20% lisää velkaantumaan seuraavan 15 vuoden Kiitos. Kiitos. Ja nyt puhutaan siitä työllistymisestä ja työllisyydestä, josta saanko vastata tähän, koska tämä lähdevero institutionaaliselle sijoittajille kohdistuisi esimerkiksi ammattiyhdistysliikkeeseen. Se ei kohdistu yrityksiin eikä se haittaa millään tavalla työllisyyttä, vaan se olisi oikeudenmukainen toimi, joka kohdistuisi sellaisille institutionaalisille sijoittajille, jotka eivät tällä hetkellä joudu tätä veroa maksamaan. Kiitos. Ja nyt mennään työllisyyteen. No niin, tätä työllisyyttä tässä jo peräänkuulutettiin ja kuten te totesitte tässä monessa puheenvuorossa, niin se, miten Suomessa tulee jatkossa menemään, niin sehän tietysti riippuu täysin siitä, että kuinka paljon saamme nyt sitten ihmisiä työllistettyä. Ja otetaan taas yksi käsiäänestys ja nyt kysymys kuuluu näin, että pitääkö suomalaisia patistella enemmän erilaisilla toimilla ottamaan töitä vastaan? Jos suomalaisia pitää vähän potkia, niin pistäkää käsi ylös. No niin, Orpo, Essayah, Henriksson ja Saarikko pistivät käden ylös. Onko Jalliksella käsi ylös vai ei? On. Jallis Harkimolla on myös käsi ylhäällä. No niin, eli nyt lähestytään tätä kysymystä siltä kantilta, että miten me nyt sitten kannustamme ihmisiä ottamaan sitä työtä vastaan, koska täällä oli useita käsiä, jotka olivat sitä mieltä, että pikkusen pitää myös sitä keppiä antaa. Ja puhutaan nyt tästä kotihoidon tuesta, joka on ollut viime päivinä tapetilla. Alkuvuodesta uutisoitiin näin, että työ- ja elinkeinoministeriön asettama riippumaton tutkijaryhmä esitti tätä kotihoidon tuen poistamista ihan keskeisenä keinona kohentaa työllisyyttä. Ja nyt Annika Saarikko Jarno Tampereelta haluaakin kysyä, että kuinka uskottavia ovat keskustan puheet työllisyystoimista, vaikka puolue samaan aikaan pitää henkeen ja vereen kiinni kotihoidon tuesta, minkä poistamisella luotaisiin tuhansia työpaikkoja. Eikö kannattaisi luottaa tässä asiantuntijoihin eikä piiloutua hallitusohjelman kirjausten tai omien arvojen taakse? Kiitos kysymyksestä. Politiikkaa tehdään arvojen mukaisesti ja siitä aion pitää kiinni. Suomalaisista perheistä 8 tai 9 10 perheestä. Liki jokainen perhe hyödyntää kotihoidon tukea. Politiikka rakentuu mun arvoissa valinnan vapaudelle, siis vapaudelle valita ja vastuulle. Ja mä luotan siihen, että suomalaiset perheet tietää itse, mikä on heille paras hoitomuoto. Suurin osa isistä ja äideistä kotikatsomossa ei tajua tätä ideologista vastakkainasettelua. He käyttää lapsia osittain kotihoidossa lyhyen aikaa, pidemmän aikaa ja sitten hyödynnetään päiväkotia. Ja meillä on paljon tehokkaampia keinoja sen ihmisryhmän työllistämisen kannustamiseen, kun leikata perheiden valinnanvapautta. Anna yksi keino siihen, että miten naisia sitten kannustetaan työelämään. No ensinnäkin musta tämä kuva suomalaista naisesta muodostuu näissä keskusteluissa aika erikoiseksi. Suomalainen nainen on eurooppalaisissa tilastoissa katsottuna aika ahkera ihminen. Meillä naisten työllisyyden määrä, kun katsotaan koko elämänkaarta, on erittäin korkea. Ja mitä tulee sitten näihin muihin vaihtoehtoihin, on oikein tietenkin kysyä niiden perään. Me olemme kertoneet monia muita työllistämiskohteita ja luettelen niitäkin mielellään, mutta jos katsotaan vain vaikka tätä pienten lasten äitien ryhmää, ja vaikka tiedämme, että siellä on paljon maahanmuuttajataustaisia naisia, on oikein, että he sopeutuvat suomalaiseen yhteiskuntaan, pääsevät osaksi työelämää. Ja tähän hallituksella on muun muassa käynnissä sellainen kokeiluhanke, jonka tehtävänä on nimenomaan sen kotihoidon tuen kauden loppupäässä ottaa yhteyttä, tarjota tukea lastenhoitoon,
kertoa polku, miten työelämään päästään. Ja toinen asia on huolehtia näiden ihmisten koulutuksesta, osaamisesta ja koulutuksesta. Jussi Halla-aho, kotihoidon tuki, onko se naisansa, niin kuin sitä jotkut ovat kutsuneet, vai miten perussuomalaiset tähän suhtautuu työllisyyden näkökulmasta? Ei se ole naisansa. Asiaa voidaan lähestyä poliittisena ja ideologisena ja arvoihin liittyvänä kysymyksenä, ja siltä osin yhdyn aika pitkälti siihen, mitä ministeri Saarikko tässä juuri sanoi. Kotihoidon tuosta luopuminen ei luo yhtään uutta työpaikkaa. Se, että tuodaan uusia ihmisiä työmarkkinoille, ei luo yhtään uutta työpaikkaa. Kyllä ne ongelmat ovat jossain ihan muualla. Ja suhtaudun erittäin suurella vastenmielisyydellä siihen ajatukseen, että suomalaisen sosiaaliturvajärjestelmän pitää siis sisällään kotihoidon tuen. Pitäisi olla jonkinlainen maahanmuuttajien kotouttamistyökalu. Ei se sitä pidä olla. Niitä asioita pitää sitten lähestyä kokonaan toisilla työkaluilla, mutta tämä on hyvä suomalainen järjestelmä, joka auttaa perheitä, tai se antaa perheille mahdollisuuden huomioida se oma yksilöllinen tilanteensa. Maria Ohisalo, mitä mieltä sinä olet? TEMin tosiaan riippumaton tutkijaryhmä oli sitä mieltä, että kotihoidon tuki estää huomattavasti työllistymistä. No, jokaisella puolueella on tietysti omia näkemyksiä. Vihreät on esittänyt tällaista hoitorahaa kotihoidon tuelle, joka voisi olla hieman vielä joustavampi kuin nykyinen malli, joka kannustaisi sitten molempia vanhempia mukaan, myös ehkä isiä enemmän sille tuelle. Hallitusohjelmaan me ollaan sitouduttu, me noudatetaan tällä kaudella sitä hallitusohjelmaa, jossa kotihoidon tukeen ei tulla koskemaan. Toki on myös niin, että työllisyystilanne on heittänyt hyvin monella tavalla tässä uuteen muotoon itsensä ja meidän pitää löytää mahdollisimman paljon keinoja, mutta hallitus tulee käymään yhdessä ne keskustelut. Varmasti jokainen jakaa ne arvot siitä, että ihmisille täytyy antaa valinnan mahdollisuuksia, vapauksia. Niitä malleja voidaan pohtia yhdessä. Ja hallitushan on muun muassa varhaiskasvatusmaksuja alentanut, joka mahdollistaa taas yhä useammille perheille sen, että myös varhaiskasvatusta voidaan Otetaan hyödyntää. Jallis Harkimo Liike nyt. Minkälainen suhtautuminen teillä on kotihoidon tukeen ja naisten työllisyyteen? Mun mielestä kotihoidon tukea voisi lyhentää 2 vuoteen, mutta se pitäisi sisältää sen, että naiset tai miehet, jotka on kotihoidon tuen piirissä, vois käydä töissä päivän tai 2 päivää kuukaudessa niin, että ne pysyisi kehityksessä mukana ja ei jäisi pois kelkasta. Ja sillä tavalla saataisiin tämä asia kuntoon. Tällainen mallihan on jo olemassa. Nimenomaan. Osittainen hoitoraha. Kyllä. Ja Anna-Maija Henriksson ja sitten Sari Essayah. Joo, se on varmasti niin, että me olemme Suomessa niin tottuneita tähän kotihoidon tukijärjestelmään ja monet ovat olleet siitä erittäin tyytyväisiä. Mutta samalla on faktaa se, että se kyllä tekee siitä naisten asemasta työmarkkinoilla vähän hankalampi. Se näkyy myös siinä, että naisten eläkkeet ovat pienempiä kuin miesten ja niin edelleen. Ja sen takia mielestäni tämä on niin kuin tärkeää keskustelua. Olen samaa mieltä, että perheiden pitää tietenkin itse saada valita. Mutta me tarvitaan myös perhevapaa-uudistus, joka luo sitten niitä mahdollisuuksia, luo joustavuutta ja ovat sellaisia, että miehet myös ottavat enemmän perhevapaata ja että siihen voidaan fiksusti sitten kytkeä osa tästä kotihoidon tuesta. Tästä pitäisi vielä käydä keskustelua ja kyllähän me halutaan se, että meillä on perheillä valinnanvapautta. Perheet tietävät itse parhaiten, miten lapsia haluaa kasvattaa, mutta me olemme ehkä vähän jäykkiä siinä, että luullaan, että se mikä nyt on ollut, niin se on ikuisesti se paras. Sari Essayah, onko tämä näin jäykkää? No ei, kristillisdemokraatit puolustaa tätä nykyistä kotihoidon tukea ja myöskin sen kuntalisia ympäri Suomea, koska se antaa perheelle sen aidon valinnan mahdollisuuden päättää omien lastensa hoitomuodosta. Ja tähän sisältyy semmoinen väärinkäsitys, että ajatellaan myöskin niin, että aina jommankumman vanhemman pitää olla siellä kotona hoitamassa saadakseen kotihoidon tukea, mutta näinhän se ei ole. Siellä voi olla vaikka isovanhempi hoitamassa tai sinne voidaan palkata ulkopuolinen hoitaja, jolloin itse asiassa työllisyysvaikutus voi tulla sitä kautta, että palkataan kotiin hoitajia. Kotihoidon tukea maksetaan kaikista niistä lapsista, jotka eivät ole julkisessa päivähoidossa. Ja sitten kun katsotaan näitä, että kellä tämä työllistäminen olisi kaikkein tarpeellisinta, niin
yksinäiset miehet, joilla ei ole lapsia, niin heidän työttömyysasteensa on huomattavasti korkeampi kuin näillä naisilla, jotka ovat kotona kotihoidon tuen turvin. Eli siinä mielessä niin ensinnäkin ne kohderyhmä pitäisi olla siellä yksinäisten miesten kohdalla. Heihin pitäisi panostaa ja heidän työllistymisensä paljon enemmän. Sanna ja Marin vielä tähän. Ja tämä miesten ja naisten välinen palkkatasa-arvo, jos mietitään, että miksi sitten monesti perheessä on niin, että Sanna Marin vielä tähän ja sitten mennään ansiosidonnaiseen päivärahaan. No ensinnäkin pitää todeta, että perhevapaajärjestelmä ei ole työllisyyspolitiikan väline, vaan se on perhepolitiikan väline. Ja on mielestäni aivan oikein, että perhepolitiikkaa katsotaan perheiden hyvinvoinnin näkökulmasta ja katsotaan myös valinnanvapauden näkökulmasta. Siinä ei ole mitään väärää. Ja samanaikaisesti on totta, että kotihoidon tukijärjestelmä muodostaa meille tietynlaisen loukun tällä hetkellä erityisesti äideille, jotka ovat usein heitä, jotka jäävät kotiin hoitamaan lasta. Ja sen vuoksi me tarvitsemme ennen muuta vanhempainvapaa-uudistuksia, jota hallitus on lähtenyt tekemään, joka luo tasa-arvoa vanhemmuuteen niin, että isät osallistuisivat myös enemmän pienten lasten hoitoon. Ja sitä kautta sitten muodostuu myös mahdollisuuksia naisille urakehityksen suhteen palata työelämään, kun vanhemmuutta voidaan jakaa tasaisemmin, mutta ei perhepolitiikkaa pidä katsoa vain työllisyysnäkökulmasta, vaan myös perheiden hyvinvoinnin näkökulmasta ja lasten näkökulmasta. Kiitos. Ja vielä Petteri Orpo. Kiitos. Mulla on se käsitys, että hallituksen kaavailema perhevapaa-uudistus entisestään heikentää naisten työmarkkina-asemaa. Se ei edistä naisten tasa-arvoa, eli kun tavoitteena perhevapaa-uudistuksessa pitäisi olla 2 asiaa. Se, että edelleenkin voi sinne 3-vuotiaaksi asti hoitaa lasta kotona. Meillä on siihen malli, jossa se olisi portaittainen, että alussa saisi enemmän, joka kannustaisi siis palaamaan nopeammin työelämään. Mutta toinen tavoite pitää olla se, että naisten työmarkkina-asema paranee. Suomessa naiset äiti-iässä olevat, niin heidän työllisyysasteensa on huomattavasti alhaisempi. Olisiko valmis leikkaamaan kotihoidon tuesta? Ei vaan tekemään sitä portaisten tunnetta. Sitä saa 3 vuodelle. Jos sen ottaa lyhyempänä aikana, se on korkeampi. Jos se ottaa 3 vuotena lyhyempi, tällä olisi kannustava vaikutus. Mutta se, että Suomessa on naisten työllisyysaste huomattavasti alhaisempi, se tarkoittaa huonompaa urakehitystä, huonompaa palkkakehitystä, vähemmän eläkettä. Ja sellainen perhevapaa-uudistus pitäisi tehdä, ja tältä hallitukselta, jos joltakin nyt minä odottaisin sen tyyppisen perhevapaa-uudistuksen, muistan, että viime kaudella kaikki olitte sitä kovasti toivomassa. Ja se on työn alla perhevapaa-uudistus, joka lisää tasa-arvoa ja naisten työmarkkina-asemaa parantaa ja myös parantaa miesten mahdollisuuksia osallistua paremmin lastenhoitoon juuri tällaisen perhevapaa-uudistuksen. Kiitos. Perhevapaa-uudistuksen emme nyt mene syvemmin. Se on työn alla hallituksella. Nyt puhutaan ansiosidonnaisesta päivärahasta. Se on yksi merkittävimmistä keinoista tutkitusti, jolla voidaan vaikuttaa työllisyyteen. Sen säätämisestä työhön kannustavammaksi on puhuttu jo aika pitkän aikaa. Ja Jussi Saramo, kysynkin, että mitä tämä hallitus aikaa tehdä ansiosidonnaiselle päivärahalle? Vai aikooko mitään? No tässä on tänään jo nostettu esiin tämä porrastaminen keinona, joka tekisi siitä kannustavampaa. Ja se on kyllä todella huono ajatus ja sen ymmärtää kyllä arkijärjellä, kun on sanottu, että siinä ei menetä mitään, kun siirretään vaan sieltä lopusta rahaa siihen alkuun. Niin käytännössähän se johtaa siihen, että juuri ne työttömät, jotka kaikkein vaikeimmin työllistyy ja saa töitä, ja heitä on aika vähän siellä loppuvaiheessa, niin heiltä siirrettäisiin rahaa siihen alkuvaiheeseen, koska aivan ylivoimasti suurin osa löytää töitä hyvin nopeasti Suomessa. Ainakin ennen koronaa normaalioloissa näin on. No nyt jos me siirretään sieltä lopusta pieneltä porukalta rahaa siihen alkuun isolle porukalle, niin meidän pitää tehdä aivan valtavat leikkaukset niiltä kaikkein heikoimmassa asemassa olevilta työttömiltä, jotta me saadaan aivan muutama euro sinne niille ihmisille, jotka kuitenkin saavat töitä, jotka on hyvässä asemassa. Ja nyt sitten, jos me halutaan oikeasti merkittävä summa sinne alkupäähän, niin me tarvitaan miljardeja euroja lisää tähän järjestelmään. Olen vähän epävarma, haluaako täällä puolueet oikeasti miljardia lisää työttömyysturvaan. Ja jos haluaa, niin sitten herää kysymys, että kannattaako meidän tukea sitä porukkaa, joka joka tapauksessa saa työtä lisärahalla, koska sitten se johtaisi siihen, että heitä itse asiassa kannustettaisiin pitämään vaikka 2 kuukauden lomaa ennen kuin he ottaa sen työn vastaan, jonka he kuitenkin saa. Halla-aho, pitäisikö ansiosidonnaista porrastaa vai ei? Ansiosidonnainen on hyvä esimerkki sellaisesta, sanotaan historian aikana parempina aikoina luodusta järjestelmästä, saavutetusta edusta, joihin kajoaminen on poliittisesti äärimmäisen vaikeaa kaikille sellaisille puolueille, joiden äänestäjissä on työssä käyviä ihmisiä. Mutta tosiasiahan on se, että aivan niin kuin
ministeri Saramo tässä sanoi, niin hyvin suuri osa ansiosidonnaisella olevista työllistyy erittäin nopeasti. Sitten taas toisaalta tiedetään, että seuraava työllistymispiikki tapahtuu, kun ansiosidonnainen kausi on lähestymässä loppuaan. Tämä on ainakin minun käsitykseni asian laidasta ja kyllähän tämä pakottaa tekemään sen johtopäätöksen, että tätä seuraavaa työllistymispiikkiä olisi mahdollista aikaistaa sillä, että porrastettaisiin. Yksityiskohdista voidaan toki keskustella, jotta ei synny järjettömiä ja epäoikeudenmukaisia tilanteita, mutta kyllä tästä asiasta varmasti on syytä hyvin vakavasti käydä keskustelua. No Annika Saarikko, keskusta totesi viime viikolla eduskuntaryhmän talvikokouksessa, että te haluatte ansiosidonnaisesta kannustavamman. Mitä se tarkoittaa? No musta on myöskin reilua, että kun mä sanoin, että tämä kotihoidon tuki on meidän mielestä työllistämiskeino, joka ei tuota lopputulemaa, vaan se on osa perhepolitiikkaa. Niin mun mielestä silloin on kohtuullista, jos minä vaadin, että Suomi nousee työllisyydellä ja yritykset luo ne työpaikat. Että mä sanon, että mikä käy. Niin ansiosidonnaisen muutokset käy meille. Ja tämä porrastaminen, joka voidaan toteuttaa monilla eri malleilla, on ilman muuta semmoinen, mikä pitäisi löytyä hallituksen keinovalikoimasta. Ja sitten haluan sanoa näistä kaikkein heikoimmassa asemassa olevista, jonka Jussi nosti esiin. Kyllä, työttömyysturvalla oleva ihminen on monin tavoin heikolla, mutta me ollaan parannettu myös työttömien palveluita merkittävillä päätöksillä, jotta se työn haku ja työn saanti olisi helpompaa. Tässä yhteiskunnassa kaikkein heikoimmilla on ne, joilla ei ole työhistoriaa. Ihmiset, jotka esimerkiksi on koko aikuisikänsä takuueläkkeen varassa, koska eivät ole kyenneet töihin. Ja tämän työelämän suurin ongelma on se, että me ollaan suljettu työelämän ovet heiltä. Kiitos. Ja heidän mukauttamisensa. Ja nyt mä haluaisin kuulla Sanna Marinilta. Tässä on nyt yksi hallituksen jäsen, joka ei missään nimessä porrastaisi, ja sitten on yksi, joka on valmis porrastamaan. Mitä hallitus aikoo nyt sitten tehdä? No minä olen valmis tarkastelemaan kaikkia työllisyyskeinoja, jotka parantavat työllisyyttä. Tämä ansiosidonnaisen porrastamisen ongelma on se, että taloustieteilijät, ei ainakaan valtiovarainministeriö ole kyennyt laskemaan sille ainuttakaan uutta työpaikkaa. Eli tämä on se ongelma, että se ei automaattisesti paranna työllisyyttä, kuten ei myöskään paikallinen sopiminen. Mutta olen kyllä valmis keskustelemaan kaikista keinoista, joilla pyritään parantamaan työllisyyttä. Hallituksella on kunnianhimoinen työllisyystavoite, 80 000 uutta työllistä hallituksen päätöksillä tämän vuosikymmenen loppuun mennessä. Ja tämä on kova tavoite ja silloin pitää olla avoimin mielin, suhtautua kaikkiin niihin esityksiin, joita pöydällä on. Mutta kyllä niiden toimien pitää olla sellaisia, että ne ovat vaikuttavia. Mutta ei ilman muuta, olen samaa mieltä Jussi Saramon kanssa siitä, että ei SDP missään nimessä halua heikentää ansiosidonnaista. Se puolustaa paikkaansa, mutta en halua tyrmätä myöskään mitään keskustelua. Olen valmis sitä käymään. Kiitos. Petteri Orpo, EK esimerkiksi on laskenut, että työllisyysvaikutus olisi porrastaessa 11 000–14 000. Oletan, että kokoomus allekirjoittaa tämän. Vai mikä on teidän ajatuksenne? Mä jäin tässä miettimään, että onko VM vaihdettu virkamiehet, koska kyllä viime kaudella tämän työttömyysturvan porrastuksella löytyy ihan minusta tämä samansuuntainen työllisyysarvio ja VM on se, mihin on tavattu uskoa. Mutta kuitenkin haluan palata siihen, että kaikkein parastahan olisi se, että ihmisillä olisi töitä. Meillä on 50 000 ihmistä jäänyt työttömäksi nyt viimeisen vuoden aikana. Ja siksi palaan taas siihen, vaikka siitä jankutaan, mutta se tärkein työllisyys- ja työllistämiskeino on se, että ihmisillä on työpaikkoja. Mutta kukaan ei ole siitä varmastikaan eri mieltä. Mutta nyt puhutaan ansiosidonnaisesta päivärahasta. Ota siihen kantaa. Kannatan siis sen porrastamista kannustavaan suuntaan. Ja kyllä meillä on siis, tämä on asia, josta löytyy kansainvälistä näyttöä, tutkittua tietoa vaikka millä mitalla. Ja jos se on porrastettu, niin silloin se kannustaa työllistymään siinä matkalla, ettei se mene niin kuin Jussi tässä kuvasi, että ensimmäisen 3 kuukauden aikana yleensä työllistyy hyvin iso osa ja sitten lopussa tulee taas piikki. Tämä portaistaminen kansainvälisten tutkimusten ja ihan käytännön kokemusten kautta olisi tällainen keino. Ja nämä on just sen tyyppisiä asioita, joita hallituksen on pakko ottaa pöydälle, koska se ei riitä, mitä te olette tehnyt tähän mennessä. Tarvitaan lisää keinoja. Kiitos. Maria Ohisalo, porrastetaanko vai ei? No voin kertoa, että hallitusohjelmaneuvotteluissa on jo hyvin tunnistettu se ongelma, mikä meillä on. Että meillä on paljon ihmisiä, jotka haluaisi tehdä töitä, haluaisi antaa edes jonkun panoksen työmarkkinoilla, mutta samaan aikaan meillä on ihmisiä, jotka kuormittuu aivan täysin, tekee aivan liikaa. Meidän pitäisi kyetä saamaan ihan jokainen mukaan työelämään ja siellä hallitusohjelmassa lukee myös siitä, että kun perusturvaa uudistetaan, niin myös ansiosidonnaista tarkastellaan. Ja
Oli se sitten porrastus. Toisaalta heitän nyt idean myös siitä ansiosidonnaisen suhdanneperusteisuudesta, joka voisi olla myös yksi keino siihen, että kun on laskusuhdanne, tämä tuki voisi olla hieman korkeampi ja noususuhdanteessa taas ehkä sitten matalampi. Mitä sanoo Sari Essayah tähän suhdanteisiin sidottuun ansiosidonnaiseen? Minun mielestä meidän kannattaa katsoa mallia meidän naapurimaista, joissa kuitenkin on hyvin samantyyppiset työmarkkinat, mutta huomattavasti enemmän ihmisiä mukana niillä työmarkkinoilla. Et esimerkiksi Tanskassa toimii juuri tämä porrastettu työttömyysturva, jossa alussa on huomattavan paljon korkeampi ansiosidonnainen. Siellä myöskin nämä työttömyyskassat osallistuvat siihen, että ihmisiä halutaan saada sinne työmarkkinoille. Ruotsissa on paljon enemmän panostettu siihen, että siellä annetaan yksilökohtaista ohjausta työttömille ja siellä on huomattavan paljon enemmän myöskin tällaisia niin sanottuja patisteluelementtejä tässä työttömyysturvassa. Ja tietysti kaikkein tärkeintähän olisi se, että me saataisiin tämä ansiosidonnainen kaikille. Että tällä hetkellähän tämä kuitenkin eli myös kassaan kuulumattomille. Kassaan kuulumattomille myöskin, että tällä hetkellä on kummallista, kun kuitenkin nämä työttömyyskassat maksavat vain pienen osan tästä ansiosidonnaisesta, niin kuitenkaan tämä ei kuulu kaikille, vaikka kaikki maksavat työttömyysvakuutusmaksuja. Kiitos. Ja lyhyesti vielä Anna-Maija Henriksson, koska nyt meillä on siis ei porrasteta, ehkä mahdollisesti tätä pitää tarkastella, voidaan porrastaa, sidotaan suhdanteisiin, mutta emme sulje porrastamistakaan pois. Mitä sanoo RKP? No, RKP sanoo, että meidän linja on pitkään ollut se, että voidaan porrastaa ja kannattaa myös katsoa, mitä meidän muissa Pohjoismaissa on tehty. Ja muun muassa tämä Tanskan malli on sellainen. Mutta tässä on ilmeisesti nyt niin, että meillä on vähän eri näkemyksiä hallituksen sisällä. Mielestäni on nyt se tilanne, että me tarvitaan kaikkia keinoja pöydällä. Nyt ei ole niin kuin se tilanne, että suljetaan mitään pois. Meidän pitää löytää vielä 80 000 uutta työpaikkaa ja se on se tärkeä tavoite. Meidän pitää nostaa työllisyystavoitetta ja sen takia niin pitää niin kuin avoimin mielin katsoa kaikkia niitä mahdollisuuksia. Sen takia en sulje myöskään missään nimessä paikallista sopimista pois. Sen osalta voitaisiin tehdä kokeilu ja olen myös sitä mieltä, että kotitalousvähennystä pitäisi korottaa. Tiedän sen VATTin tutkimuksen, mutta olen myös perehtynyt siihen ja pankkilakimiehenä täytyy sanoa, että en ole ihan vakuuttunut kaikista niistä loppupäätelmistä, jotka siellä on tehty, koska joka päivä meillä käy tuhansia ihmisiä ihmisten kodeissa tekemässä töitä ja että väitetään, että se ei työllistä, niin en oikein tiedä. Ja Anna-Maija Henriksson teki loistavasti työn puolestani ja juonsi meidät illan viimeiseen aiheeseen, nimittäin kotitalousvähennykseen. Kiitos siitä, hyvä. Vaihdoit hyvin aihetta. Todellakin, niin kuin mainitsit, niin tuoreen tutkimuksen mukaan kotitalousvähennys ei lisäisi työllisyyttä tai kitkisi harmaata taloutta, mutta Petteri Orpo, Juhani Tampereelta haluaa kysyä, että miksi kokoomus ajaa kotitalousvähennyksen roimaa korotusta, kun tuoreen tutkimuksen mukaan se ei edes lisää tosiaankaan työllisyyttä, vaan on ainoastaan tulonsiirto hyvätuloisille. Juuri siksi. Ensin alkuun sanon sen, että minä puolustan voimakkaasti kotitalousvähennystä ja mä puolustan kaikkia sellaisia asioita, jotka helpottaa seniorien, ikäihmisten kotona pärjäämistä ja elämänsä helpottamista. Mä tuen sellaisia, jotka helpottaa lapsiperheiden arkea. Ja tämä on ainakin minun käytännön kokemukseni, että tämä kotitalousvähennys on. Mitä tarkoittaa käytännön kokemus versus tutkimustieto nyt tässä? Valtava määrä ihmisiä, joiden kanssa on keskustellut, jolta on tullut viestejä. Mutta sen haluan sanoa, että mä arvostan sitä, että tehdään tutkimusta. Ja mä oon nyt jo nähnyt vuorokauden aikana, että suuri määrä ekonomisteja on ottanut osaa keskusteluun. Tullaan varmasti näkemään muitakin tutkimuksia. Itsekin ekonomistina uskallan myöskin olla hieman kriittinen näihin johtopäätöksiin. Että jos esimerkiksi katsoo, että yli puolet, tarkasti kannattaa kuunnella, yli puolet kotitalousvähennystä käyttävistä tienaa alle 3 000 euroa kuukaudessa, niin minusta se kertoo siitä, että tämä on nimenomaan keskituloisen, keskiluokkaisen suomalaisen verovähennys. Mutta kokoomus on tehnyt esityksen jo aikaisemmin, jo varjobudjetissaan, koska me ollaan myöskin havaittu se, että tämän pienituloiset ei pysty käyttämään, koska heillä ei ole veroja, mistä vähentää. Siksi me ollaan esitetty Sitran mallin mukaista superkotitalousvähennystä yli 75-vuotiaille. Heitä tuettaisiin 1 200 euroon asti vuodessa, että he voisivat ostaa kotiin palveluita. Se helpottaisi heidän elämää, Kiitos. Pystyisi elämään kauemmin kotona. Tämä on hyvä juttu. Kiitos. Jussi Saramo jo hieman tuhahti Petteri Orpolle tuossa. Varmasti. Superkotitalousvähennys ei taida miellyttää.
pienituloisten avuksi. Kokoomuksella on tämmöinen taikaseinä veroja alentamalla tavalla tai toisella, niin aina syntyy työpaikkoja ja lopulta tulee enemmän verotuottojakin. Niin se, sitä vastaan vaikea argumentoida, kun se perustuu kuitenkin niin kuin tämmöiseen tahtoon eikä tutkimustietoon. Et meidän hallitus kuitenkin lähtee ohjelmassa vahvasti siitä, että kaikki päätökset perustetaan kaikista vahvimpaan tutkimustietoon, mitä löytyy. Ja se, että tätä tutkimusta on kritisoitu ja tutkimuksen tekijät itsekin ovat todenneet, että täydellistä tutkimusasetelmaa ei pysty tietenkään ikinä saamaan. Mutta se oli niin hyvä kuin mahdollista ja itse se kritiikki mahdollisesti voisi niin kuin pieneltä osin joitain arvioita muuttaa, mutta se iso kuva säilyy samana. Että tämä ei ole työllisyystoimi, tämä ei ole harmaan talouden vastainen toimi. Sillä voi olla, mäkin uskon, että sillä voi olla pieniä vaikutuksia, esimerkiksi harmaaseen talouteen. Mutta nyt piti sanoa, kun Orpo sanoi, että alle 3000 ansaitsevat käyttää puolet siitä, tai jotenkin näin, niin pitää nyt huomata kuitenkin se, että suurituloiset käyttää ne isot summat, ja sitten alle 3000 ansaitsevat käyttää sitten hyvin pieniä summia tässä. Että siinä on niin kuin aika iso ero. Ja Kiitos. Hallitus ei ole poistamassa varmasti tätä, mutta minusta se on järkevää olla semmoinen, että se ei tue kohtuuttomasti kaikkein suurituloisimpia, vaan tukee pienituloisia. Kiitos Jussi Saramo. Meillä on vain muutamia minuutteja ohjelma-aikaa. Jallis Harkimo, kotitalousvähennys, onko se tulonsiirto rikkaille? No Ruotsissa esimerkiksi tässä tutkimuksessa puhuttiin Ruotsista ensinnäkin, ja Ruotsissa on nostettu kotitalousvähennystä 5 000 7 500 euroon, eli joku perustahan sielläkin tähän on ollut. Mun mielestä kotitalousvähennys pitäisi tehdä niin, että se olisi asunto- tai huoneistokohtainen niin, että yksin elävätkin saisi samantyyppisen korvauksen kuin kaikki muutkin. Ja sitten tämä, että on tutkittu, että se ei vähennä harmaata taloutta, niin sitä mä en ymmärrä. Se on ihan kuin pankkirosvolt menisi kysymään, että ootko sä varastanut rahat vai et. Kuka myöntää harmaan talouden ja kuka myöntää, että se on maksanut pimeästi näitä rahoja? Ja nyt hyvin lyhyitä puheenvuoroja. Hallitushan on siis kiristänyt tätä kotitalousvähennystä. Sen yläraja on tiputettu 2250. Sanna-Mari, mitä sille nyt jatkossa tehdään mahdollisesti? No itse kyllä uskon näitä tutkimustuloksia. On niin, että kotitalousvähennystä hyödyntävät pääosin hyvätuloiset ja meidän pitää tietenkin pyrkiä yhteiskuntana sellaiseen tilanteeseen, että me tuemme heitä, jolla menee huonommin ja vastaavasti emme sitten tee tulonsiirtoja kaikkein vauraimmille ja varakkaimmille. Mutta hallitus ei ole poistamassa kotitalousvähennystä, sillä on paikkansa, mutta sitäkin pitää tarkastella kriittisesti. Mutta mitä tulee näiden ikääntyneiden suomalaisten tilanteeseen, niin kyllä se niin kuin kova ydin siellä on ne kunnalliset kotiin tuotavat palvelut. Se on se, mikä on kova ydin ihmisten arjessa ja toki siinä rinnalla voi olla tämän kaltaisia elementtejä, mutta me emme pysty korvaamaan eikä ole missään nimessä tarkoituksenmukaista korvata ikään kuin tätä meidän hyvää palvelujärjestelmäämme, joka toimii tällaisella superkotitalousvähennyksellä. Kiitos. Maria Ohisalo, pystytäänkö tätä kotitalousvähennystä reivaamaan siihen suuntaan, että se hyödyttää myös enemmän pienempituloisia? No hallitus tulee käymään tietysti läpi kaikki mahdolliset keinot tässä kevään aikana ja hallituskauden aikana sille, että yhä useampi ihminen saadaan töihin ja jos tämä nyt työllisyysvaikutukseltaan ei ehkä ole paras, niin silloin toki myös muita vaikutuksia, kuten edellä on sanottu, ei me olla sitä poistamassa. Mutta itse katson, että sitä täytyy katsoa myös kriittisesti siitä näkökulmasta, että mitä sillä tuetaan. Jos se voi tukea meitä vaikkapa tässä yhteiskunnan uudistamisessa, voivatko ihmiset saada sitä vaikkapa energiaremontteihin kotitalouksissa. Nythän nähdään jo, että vaikkapa öljylämmityksestä luopumisen tuki on valtavan suosittu, kun ihmiset siirtyy maalämpöratkaisuihin, jotka pitkällä välillä myös säästää ihmisten kotitaloudessa rahaa ja luo työpaikkoja. Voidaanko kotitalousvähennystä ehkä sitten vetää tällaiseen suuntaan? Ja meillä on vain pari sekuntia aikaa enää sarjassa ihan lyhyesti ja Annika Saarikko. Nyt huomaa, että hallituksessa ei ole käsitystä, miten huonossa tilassa meillä on kunnallinen kodinhoito ja se, että kuinka paljon oikeasti on aikaa olla siellä esimerkiksi vanhusten luona. Ja siinä mielessä me tarvitaan ehdottomasti tämän kotitalousvähennyksen laajentamista ja sen huomioimista, että se olisi myöskin vähävaraisille Annika vanhuksille. Saarikko, ihan lyhyet sanat. No, tuen lämpimästi Jalliksen ehdotusta siitä, että kotitalousvähennys olisi reilu ja oikeudenmukainen niin, että yksin elävälle se olisi samanlainen. Ja mun mielestä sen kotitalousvähennyksen kannatan sitä, ja sen suurin ydin on se, että kuutaumon hommista on siirrytty kuitin piiriin. Ja se on iso yhteiskunnallinen Kiitos. muutos. Kyllä. Oikein
paljon kiitoksia kaikille puheenjohtajille tasaisesti. Hyvää keskustelua ja oikein paljon kiitoksia yleisölle ja erityiskiitos niille, jotka lähettivät meille kysymyksiä. Ne olivat kaikki oikein erinomaisia. A-studio jatkaa taas normaaliin tapaan tietysti ensi maanantaina. Eli toivotetaan hyvää illanjatkoa. Pitäkää huolta turvaväleistä ja muista koronarajoituksen suosituksista. Moi moi!